Eli sun pitää keksiä slogani. Sanotaan vaikka slogani vittu vaikka jollekin vittu vaatebrändille, Nike on Just Do It tai mitä ikinä et vittu onkaan. Joo, mutta niinku elämänohje, nyt niinku Toni Hakalan niinku fiittauksessa, se energia, se sun yksi lause, siinä voi olla pilkku välissä, mutta jos sun pitää sanoa joku niin kuin ihmiselle, koska vittu kato nyt tätä ihmisyhteiskuntaa, me ollaan vittu ihan saatana eksyneitä vitun lampaita, jotka juoksee jokainen eri suuntaan ja mäkin jokainen omaa juttuunsa. Mitä Toni Hakala pelkää? Toi miten sä sanoit, niin miten toi korreloituu sitten, kun ollaan kiven sisällä, ei olla yhteiskunnassa? Jos niin pitää olla, niin sitten niin pitää olla. Ja sitten ne ostoskärryt täynnä niitä paloteltu ihmisiä pyörii siellä pitkin käytännössä. Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, jossa saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kova ydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hanki tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Ja sitten me ollaan tänne taas saatu kusetettua paikalle. Erittäin toivottu vieras. Toni Hakala. Vihattu ja rakastettu samanaikaisesti monelta eri taholta. Ja mehän Tonin kanssa ollaan nyt jonkin verran alettu taas vähän seikkailla enemmän niin kuin yhteistyömerkeissä. Eli Tonihan on tässä meikäläistä nyt niin kuin ohjeistanut ton nyrkkeilyjutun kanssa. Itse asiassa tää sehän mä muistan, että mehän juteltiin, että tästähän se lähti, kun mä bodauksen siellä luovutin ja lopetin, niin sit sä laitot mulle viestiä justiinsa siitä, että ennen kuin oltiin edes otettu yhtäkään nyrkkeilytreeniä, niin meillä oli jo objektiivina se, että okei, laitetaan viedä mut johonkin eventtiin tappeleen, niin kuin boksausta tai jotain muuta lajia. Et mehän päätettiin tää objektiivi tai tavoite jo silloin, mutta ei olla vielä sinne päästy, mutta matkalla ollaan ja mä oon jotenkin kanssa heittänyt hanskattiskiin muutama otteeseen. En ole ehkä semmoinen helpoin hahmo, mutta ilmeisesti Toni nyt sanoo sitä, että meikäläisestä voisi ollakin tähän ja näin. Joo, ja ei ole pelkästään minä, että kyllä sanotaan, että kaikki ketkä on alusta lähtien ensimmäisistä treeneistä asti seurannut, niin on kai kaikki ihmiset. Ei ole yksikään sanonut, että olisi kehittynyt, ja kaikki on ollut vielä yllättyneitä siitä, kuinka nopeasti on kehittynyt. Niin se vaan ne lihassolut, niillä on jotain joskus tehty, niin ne oppii vaikka mitä. Joo, kyllä mä sillä lailla, niin kuin mun pitäisi vaan päästä noihin lähiopetustunteihin, että X määrän pystyy tietysti siitä oppia ohjeistaa etäällä, mutta niin kuin pitäisi vielä päästä sinne järjestettyä asiat, setit, että pääsee niin kuin sparramaan ja saa sitä lähiopetusta enemmän, mutta sehän on taas makea juttu, että mä kuvaan jokaisen lähiopetustunnin mun vlog, eli mun YouTubessa näkee sit ekasta vitun treenistä otteluun asti sen matkan, niin sehän on sillä niin kuin magee seurata, että ai vittu, että se teki 2-3 kuukautta ja se meni tonne tappeleen kehään, niin kuin, että sillä niin kuin rohkea veto. Mä ajattelen, että pari kuukautta on semmoinen normaali peruskurssi melkein niin kuin kamppailu-urheilussa aika monessakin, että ja sen pari kuukautta kestää, niin siinä yleensä ihminen saa vähän niin kuin kuvaa ja visioa siitä, että mistä on kyse. Ja
ei varmasti vielä siinä vaiheessa ehkä tiedä vielä, että onko tämä mulle vai eikö tämä ole mulle. Mutta no kun tässä on vähän niin kuin se, että I think the final step is that I need to get beat up, you know, niin kuin, että jonkun pitäisi lyödä mua oikeasti, mä tiedän miltä se tuntuu. Koska nyt mä oon otellut niin kuin pienempiä vastaan, ja joo, no niin se vähän tärähtää, voi ei, mutta mua pitäisi lyödä joku semmonen, joka on niin kuin mun kokonen, tiedät sä, ja ei mut ihan oikeasti, en mä vittu tiedä miltä se tuntuu vielä, niin, okei, oon mä ottanut osumiin niin kuin joskus, ja Brunon kanssa joskus silloin, meillä on se show-ottelu ja tälleen, mutta tiedät sä, niin kuin pääsis sillä niin kuin kunnolla, niin kuin, tiedät sä, et mä tarvisin vielä sitä kokemusta, että mä vielä niin hiffaisin, että okei, tätä se sitten tulisi niin kuin olemaan, tiedät sä. Niin. Jos mennään vähän, sukelletaan vähän syvemmin tuohon tunteeseen, niin mitä tunnetta sä sieltä haet? En mä tiedä, haeks mä tunnetta, mä haluun, tai niin kuin... Vai fiilistä? No enemmänkin tunteeseen reagoimista, eli miten mä reagoin, kun tulee kipua, tärähdystä, pelkoa, epätoivoa. Tiedät, sä huomaa toisen voimakkuuden, sen tilanteen, että okei, tässä on tämmöinen tyyppi vastassa, tämä pitää päittää, että miten sen reagoi, miten sen stressi, miten sen hätään reagoi, kuinka monta iskua mä pystyn ottaa, miten mä reagoin, kun tulee päin näkö, että eikö mä panikkiin, vai pysyykö mä rauhallisena, okei, mitä tässä kestetään vielä, niin kuin, että sitä mä ehkä tässä haen, että niin kuin, miten mä reagoin semmoiseen tositilanteeseen, tiedät sä? Niin se on, jokainen menee mielessä semmoisiin paikkoihin, että se on kyllä ihan varma, kun vähän alkaa väsyttää. Ja no tätä me tullaan tässä katsomaan, nimittäin mehän tässä, kauas tässä nyt on, kun Tonin ottelu oli, pari-kolme viikkoa, on sitten enemmän, kuukausi jo. Joo, se on sitten kuukausi, jo yli kuukausi. No pitäisikö me avaa nyt, kun me puhuttiin tästä mieligeimistä näin, niin eli me käytiin katsomassa Tonin ottelu, ja huomenna mä julkaisen tämän videon Tonin ottelusta, tekin näette sen koko matsin. Ja mä haluan sanoa tälleen, niin kuin ennen kuin Toni alkaa tähän täydentää, niin meillä on hyvät paikat siellä. Me oltiin ihan häkkis kiinni ja nähtiin sitä mätinää ihan niin kuin lapset, naiset, eri lajeja ja näin. Ja jokaista lajia vastaan. Mulla oli se vitu tamagea katsoa, että se oli hirveän niin kuin semmoinen, mä fiilasin sen, millaista on katsoa sitä kombattiin läheltä ja tälleen. Mutta kun mä näin, kun sua satutettiin, musta tuntui pahalle, koska sä oot mun ystävä, tiedät sä. Ja mä näin sua sattua, sä tärähti monta, sen mä katsoin, niin kun se oli ihan eri juttu. Mä olin vaan, tiedät, kun se oli tuntemattomat ihmiset, mä olin ja tapas se, hakkaa sen, mä olin ihan fiiliksissä. Mutta sitten kun sä olit siellä, niin mä olin sen, oh fuck, tiedät sä. Mulla oli se ihan ahistava olo. Ja vaikka oli pahoja tilanteita siinä, joita mä tullaan kohta katsomaan, niin... Vaikka se tuntuu pahalle, että mä en halus katsoa, tiedätkö, kun kaveri vaikka kärsii, tai sanotaan vaikka, että se olisi ollut ihan semmoista, että sä et olisi vaikka pärjännyt, ja se kaveri vaan piästää paskaksi siinä, niin sä et voi kääntää katsetta, vaan sun pitää osoittaa se kunnioitus sille friendille, I'm here, tiedätkö, vaikka tilanne olisi vaikka ihan täys vastainen, tilanne ei siis ollut niin, mutta aina kun mä näin, ja sä sanoit siitä paikasta, niin sä tulet näkemään ehkä tässä videossa, mä en tiedä, oletko sä kattonut, mutta mä selitän vielä, eli... Se ottelu alkaa, ollaan näin, tiedätkö. Sitten oli tullut muutamia osumia, se ei ollut ekas eräs, mutta tokas eräs. Sä olit saanut, tiedätkö, muutamat osut naamaa, takaraivoa, jossain vaiheessa se oli tapahtunut klikki. Ja sä olit ihan semmoisessa niin kuin vittu tiloissa. Siis sun silmät meni ihan, sä olit ihan niin kuin... Ja sit sä vaan toimit vaistovaraisesti ja tuli esimerkiksi joku monta kertaa tuli potku, et sä väistänyt, koska sä tiesit se etäisyyden, että se ei osunut, sä et reagoinut, sä olet ihan semmoisessa robottitilassa, ja kun sä muutit semmoisen robottitilaan, semmoisen ihan, niin se vastustaja meni kanssa omaan tilaan, ja sen naamasta alkoi näkyä epätoivoa ja pelkoa, kun sä vaan jahtasit sitä koko ajan, niin kuin haavoittunut gebardi, ja se toinen vaan, että sä yrittää tehdä jotain, juoksee koko ajan pakoon, ja se ihmettää, mikä vittu tässä on, kun tämä äijä, että niin kuin loppu, tämä ei loppu tulemasta. Ja se huomaa sen epätoivon, se näkee tuossa videossa se, että millaisiin tiloihin te molemmat menitte, että sä olit ihan semmoisessa vittuun, mä katsoin vaan, että ei vittu, Toni on saanut niin monta aivotärähdystä, mä katsoin, Toni on nyt out, niin kuin, että se, ja kun ottelun jälkeen käytiin katsoakin sua, niin et sä varmaan huomannut, että me oltiin siinä sun vieressä, sä olit ihan jossain omissa tiloissa, tiedät.
tiedätkö? Että kyllä se oli niinku hurjaa, ja silloin mä katsoin, niinku, että vittu toi on kyllä sairasta meininkiä. Me katsotaan kohta että klippejä, mutta kerro sä vähän, mitä mieltä sä oot tuossa, mitä mä kuulin äsken multa. Niin, eli sanotaanko näin, että yleensä muistetaan heti, että ottelu tai toi kategoria painosarja oli niinku ali, mitä mä olin koskaan otellut, että se oli 77 ja 77,5 kiloa oli niinku puntari. Ja sit 99-90 mä pudotin siinä muutaman viikon sisään sen niinku painoin sinne 77. Ja sitten se oli mullekin semmoinen niinku paino, mitä mä en ollut ikinä kokeillut. Ja sitten se tuli vielä silleen, että ei ollut muispainoluokissa, ei ollut matseja. Niin, ja sitten ajatushan oli niinku just, että se on noille meidän sosiaaliprojektin kundeille niinku siihen iltaan ne matsit. Mutta sitten ne tarjosi mulle matsia sieltä samaa iltaa. Ja sitten perse auki senä, niin raha kiinnosti ja näin. Niin sitten mä ajattelin, että no, vedetään samaa syssyä tuohon, että kuunnellaan siellä matsit ja näin. Sitten toisaalta meidän oppilaat sen matsi putosi pois ja sitten toisen matsi oli kumminkin siellä ja no, mun matsi piti sitten, kaveri tuli paikalle. Niin ja toinen oppilas voitti siis ensimmäisen ottelunsa. Joo, se oli ihan, ja se otti vielä ihan kokenutta kaveria vastaan ja voitti sen, sanotaan, että oli niin kuin kaikin puolin silleen hyvin oteltu matsi niin kuin ensikertalaiselta silläkin niin kuin näin. Ja sitten, kun siinä pitää kumminkin, siinä on vaikka mitä kaikkea puuhastelua siinä illan aikaan sitten, kun pitää sykkiä sinne ja tänne. Sitten mä olin vielä vanhassa kotikaupungissa, missä on paljon kaikkea tuttuja, niin siinä oli semmoista PR-juoksentelua koko ajan siinä kanssa. Ja sitten noissa on sen verran juostu, että ei se niin kuin, se on vähän kuin menisi bileisiin ja sitten tietää, mitä siellä tapahtuu, niin kuin ennen vanha, että meni tanhuihin, niin tietysti jossain vaiheessa näin tulee tapahtua, sitten sieltä lähti liikkeelle. Niin, ei siis mitään. Niin, ja ottelu oli sitten niin illan, olisiko se ollut joskus aamuyöstä silloin, hetkonen. Niin, se oli ihan vitun myöhään, siis Herra Jumala. Se oli yhden kahden aikaa. Niin, se oli vähän joo, mutta... Se meni vähän myöhäiseksi, niin matsit, siellä oli niin helvetisti niitä matseja. Mä nukuin siellä takana, huilailin siellä, kun mä tiesin, että tulee menee vielä pitkä aikaa. No ei siinä mitään, sitten se matsi alkoi, sitten mä ajattelin, että lähdetään liikuttelemaan tässä näin. Siinä on aika suuri ero silleen, niin kuin ihmisten liikkumanopeudessa, kun otetaan 10 tai 20 kiloa painoa, niin kuin hyppäät omasta painoluokasta alaspäin, niin se ihmisen liikkumisnopeus, niin se muuttuu, ja sitten varsinkin henkilö oli 20 vuotta nuorempi myös, ja 22 taisi olla. Ja se varmaan se johtuu siitä, kun sä sitä kuvailit tolleen, että siinä vaiheessa sanotaan, että olisiko ollut, eka koppi oli ainoastaan semmoinen, mikä tuli ilman mitään suojausta niin sanotusti perille, mikä oli se vähän niin kuin semmoinen, mikä oli kovin. Ja sitten kun sen kovimman on saanut nielastua, niin sitten tajui, että okei, nämä on näitä. Sitten teet päässä vähän niin kuin semmoisen laskelman, että no, monta tämmöistä voi nielasta vielä. Ja sit vuosien aikaan siinä kehittyi semmoinen, vähän miten sen nyt sanoisi, semmoinen touchi tai semmoinen fiilis siihen, että sä tiedät, että tämmöisiä, kun mä pystyn näitä 30 tai 50 jältä nielaseen niin kuin ja näin. Ja tuommoisessa, no esimerkiksi tuossa Fury ja Usikin matsissa, niin mun mielestä Fury osuttiin 100 kertaa. Että jos alat miettiä, että 100 koppia, niin siinä pitää olla. Siinä pitää olla, sanotaan, että joillain on ja joillain ei ole. Että siinä on niin monesta asiasta kiinni se, että kenellä sitten alkaa niin sanotusti niin kuin motoriikka ja kaikki kärsii siinä sitten. Mutta just niin kuin sanoit, että sit kun löytyy se semmoinen niin sanottu se automaattivaihde, missä ei sitten enää, siinä on lava läsnä, niin. Mutta totta kai kyllä se väsyki alkaa jossain vaiheessa painaa ja sitten siinä on kumminkin 15 minuuttia sitä aikaa. Kyllä. 15 minuuttia aikaa
puuhastella. Niin. Ja sitten sanotaan, että olihan siinä aika paljon kaikkea semmoista mitä ei ehkä olisi kaikki tuomarit ehkä antanut sallia, niin kyynärpään takaraivoon. Niin sitä ei saa tehdä vai MMA:ssa? No ei todellakaan, eikä niin kuin, että kaikki mikä on niin kuin korvien taakse, ei saa. Ja en mä, niin kuin, mä lasken, että varmaan olisiko niitä joku 5 semmoista kyynärpää. Joo, se näkyy. Se onko se tokassa erässä taisi tulla ne? Joo, taisi olla. Oltiin häkki tai tuossa niinku verkkotilanteessa siinä, niin, se mulla oli pää niinku aika lähellä siinä, niin siinä kaatotilanteessa, niin sitten, ja siinä kaatamisen jälkeenkin, se painopiste siinä keskellä, niin se kyynärpää, se neulun varmaan ehkä silleen, niinku. Mutta jos ei kielletä, niinhän se on, että jos ei kielletä, niin jatka. Niin. Että toi oli se eka koppi, mikä tuossa tuli, niin mikä tuli tuosta niin tietää sen, että okei, se tulee olemaan tällaista. No hyvä homma sitten. Niin. Mutta sanotaanko näin, että pistelaskupuolella niin tuli aika paljon ulkopuolelta katsovien tuomarien kautta riitaa silleen siitä, että miten voi olla tasapeli, jos kaksi erää voittaa ja kolmannen olisi voinut ottaa kenelle vaan. No, laitetaan vaikka, että hävisi yhden, mutta... Niin. Että näin, niin. Mutta nämä on näitä, että siellä oltiin töissä ja siellä oltiin tekemässä vaikka kaikkea muutakin kuin niin sanotusti pelkästään. Niin, tarkoitus, ihmiset, jotka eivät tiedä, että ottelu oli siis tasapeli, eli sitä ei kerrottu tässä vielä. Miten sä itse, huomaat sä itse, että kun sä katsot tätä toimintaa, niin huomaat sä mitään virheitä tai asioita, joita sä voisit tehdä paremmin? Että Ainahan voit tehdä, aina, siis tuossa sanotaan, että toi on niin hybridi ja niin moniulotteinen laji, missä ei oikeastaan mitään muuta tapahdukaan kuin sille, että sä näet vaan pelkkiä omia virheitä sen jälkeen. Niin. Sama kuin kehorakennuksessa, niin yleensä näkee vaan sitä, ne paskat niin. Kohdat, sä etes tajua, kuinka hyvässä kunnossa se on. Niin, eli tässä on vähän niin kuin perfektionisti omalla tavalla sitten. Niin, että sanotaan, et se on, siinä pitää vaan niin kuin pisteytys pitää mielessä aina, niin kuin, että minkälainen se on se, missä tilanteessa niin kuin koko kuvio menee, että kumpi johtaa. Ja niin kuin suoristo-osumista yleensä on tämmöinen, yksi piste ja potkuista, mitkä menee perille, niin 2 pistettä ja sitten maahanviennit on normaali tuommoinen jujutsu-tyyppinen. Se on niinku kumpi dominoi. Et MMA:ssa pääsääntöisesti niin se tuomarikriteeri perustuu sille, että kumpi dominoi, kumpi niinku hallitsee. Ja sitten ne hallintatavat, että mitä ne on ne hallinnut esimerkiksi. Jos et sä pysty liikkumaan, niin se on hallitsemista. Jos sä osut toista ja toinen osu, niin se on hallitsemista. Ja sitten sitten näistä sitten kanssa on omat nuanssinsa niin sanotusti sitten. Mutta se pisteytys, niin sehän on tietenkin ihmisten tekemiä ja näin. Tässä taas käydään niin, eli ekassa erässä, niin tässä pidät sitä aika hyvin lukossa. Niin, mä sain kaadon tuosta noin tuohon verran loppuun, sitten mä pääsin sen mountattua sen. Eli nyt se on niinku kaulaan kuristus jaloissa. Ja... Joo, ja sitten tuossa nyt tuomari kävi sanoa mulle tuossa noin, että lasket sitten heti irti, kun erä loppuu. Tuossa se sanoi, että täällä purista pidempään kuin jos kun erä loppuu. Niin, nyt se on aika, no niin. Sitten mä tiesin, että mulla ei ollut niin paljon aikaa, niin tai näin jäljelle, niin sanotusti. Niin toi olisi varmaan loppunut sitten sun voitto, jos toi olisi jatkunut ilman erää. No jos olisi ollut 5 sekuntia lisää aikaa, niin aika. Lukko oli niin syvällä, kun se melkein saa, että ei tuosta triangelista enää pois lähetä. Mutta sitä se on, että kun on erät ja noin, niin tuommoinen yksityiskohta, niin se muuttaa hyvin nopeasti homman kulku. Joo, nyt tuli tämä toka erä. Eli nyt tuli vähän rankempi tässä actioni mun muistakseen. Tätti jätkä, no niin, vittua, nyt alkaa. Ai.
Mutta tässä huomaa, jos katsoo vielä sun ilmettä, niin sä oot vielä niin kuin skarppina tossa. Ja niin kuin sun ilme on erilainen. Mutta sun ilme muuttuu jossain vaiheessa. Olisiko se tuo kolmanteen erää vasta niiden takaravopommien jälkeen? Tai... Mutta sun silmät, niin kun se, mä huomaan, että sun silmät vaan oli ihan, se oli erilainen katse. Ja tällä tyypillä on myös semmoinen niin kuin I can do this, hyökkäävä katse ja tälleen. Mutta siinä lopussa sun vastustajan katse oli semmoinen epätoivo. Se on niin semmoinen, että vähän niin kuin paniikinomainen ilme. Että se, niin kuin, se alkoi pelkää sitä sun... Niin kuin, robottimaista vaan semmoista päälle käymistä, kun sä olet niinku keskellä siinä kolmannessa erässä ja jahtasit sitä. Niin no tuossa tuli nyt kaato heti tuohon erään alkuun ja nyt sitten me varmaan ollaan tuossa jokunen hetki tuossa maassa ja kohta tota sitten tuo, mä oon saanut henkilön vietyä tota tonne nyt aitaa tulee, vasten. Nyt tulee iskuja päähän, sulla on oikein pää tässä. Joo, mutta eikö se ole jännä, että noit ei niin kuin, tai sanotaan, että tällaiset voi tuntua vähän odot, mutta se on vähän kuin mikä tahansa muu tuommoinen tilanne, niin ei sitä itse niin kuin huomaa. Mä niin, huomasin, että oho, nyt aukesi pää varmaan, se kyynärpää osui siinä jossain vaiheessa, mutta tota, tuossa noin aikaisemmin. Miksi tuon ilme on tuommoinen? Miksi toi ihan vitu tuskissa toi äijätys äsken? Koska siinä on aika kova puristus päällä, niin kuin, ja... Se ei pysty hengittämään kauhean hyvästi. Mulla oli suora jalkalukko tuossa vähän aikaa sit niinku yrityksessä, mutta se käänsi siitä polvensa ulos, että se pääsi tota jalkalukosta irti. Siinä vähän rusahti se polvi siinä, niinku mutta se ei ihan osunut, se jalkalukko, suora jalkalukko tuossa noin vähän ennen just. Ja no nyt sitten yritetään nousta tuossa noin, mutta tota, mä menen vähän keskemmälle. Nyt kun mä oon nousemassa mun otetta ylös, niin näin. Tässä se taisi vielä päättyä, niin mun mielestä se kaatuu. Nyt mä saan toinen kaato. Eli nyt ollaan niinku kaksi kaatoa edellä. Eka roundi oli niinku ihan puhtaasti mulle. Nyt tossa on kaksi kaatoa. Ja kaadot on kumminkin, sanotaan, että ketkä nyt lajista vähän ymmärtää, niin ne on ne, millä ne isoimmat pisteet haetaan. Jiu-jitsuskin, niin se on, niin kuin sanotaan, että jos sä kaadat ja mountaat, niin sä saat siitä 6 pistettä yhteensä. Ekas roundissa mä kaadoin ja mounttasin ja sitten tein vielä lopetusyrityksen siihen. Mutta sitten tota, se on aina tuomarikriteeri, aina tuomarikriteeri. Mikä pointti tässä on, että sä pidät sitä seinää tai tuon häkkiä vasten nyt? Mikä sun... Koska se ei pääse siitä, jos se lähtee eteenpäin, niin se kaatuu ja mä saan sen kaadettua siinä niin kuin mä yritän koko ajan päästä vähän niin kuin mountaa sen tai sitten päästä tuohon niin kuin side controlliin niin sanotusti, että tota se, että mä saan jossain vaiheessa pään mukaan tuohon niin kuin kontrollointiin. Tuossa kun mä oon kohta pääsemässä vähän niin kuin guardista ohi, niin just kun mä pääsen, saan sen pään tuohon mukaan tuohon kuvioon, että mä pääsen laittaa sitä niin sanotusti semmoiseen cradle liikkeeseen tuohon noin, niin meidät käsketään ylös. Niin kuin, sä oot kaatanut henkilössä, sä saat sen sun alles ja sit sä saat sen pään kontrolliin, mitä jät käsketään ylös. No nyt saat sen pään, joo. Joo, kohta se käskee meidät ylös. Koska nyt mä alan, koska toinen tekee voimaa, kun mikko koko ajan vastaan, niin mä yritän saada niin kuin mun käsiä kiinni, että mä saan tiukemman otteen. Mut nyt meidät käsketään sit ylös, koska tuomarin mielestä siinä ei tapahtunut tarve. Mut nää on näitä, ei se. Mennään näillä eväillä, tota, mitä on, ja toi häkki, tai toi niinku, ton häkin vieressä, tai nyt niinku seinään vasten. Nyt tulee tota karavoiskut, mistä puhuit. Niin, no noista tois joissain kisoissa ne olisi tullut desklassifikointi suoraan, mutta erään nyt loppu siihen suoraan sitten, niin se nyt jäi sitten. Tässä sä alat olemaan vähän kassalla. Mä en tiedä, onko se niin väsymystä kanssa, että on tuossa 10 minuuttia jo niin tapeltu. Että... Ja eikö tässä minuutin erätauot vaan kanssa? Joo, no 5 minuutin eri. Ja tota, totta kai onhan siinä, mitä enemmän sulla on, no sulla on iso metriä päälle 5 minuuttia. Noissa tilanteissa, missä me oltiin. Mm.
mutta tässä katsoo sun ilme, että sä oot ihan, sun ilme ihan niin kuin, ja huomaa, että nyt oikein väsynyt, jalat on vähän löysä, mutta tässä on makea tämä, kun sulla tulee noita potkuja, ja, niin sä et edes väistä, koska sä tiedät distance control. Niin, kuin, että... niin kun sä alat saamaan sitten sen toisen ottelutyylistä siitä etäisyydestä kiinni, miten, ja miten se astuu eteenpäin, ja miten tossa se... esimerkiksi, että sä päätäisi vetänyt taajamassa, tiesit, että se ei osu. Joo, tuosta on ihan hyvä kuva itse asiassa, tuli valokuva, että tosi hyvä kuva, olisiko siinä joku 2-3 senttiä siitä niin kuin jalasta sille. Mutta sitten taas jotkut on semmoisia, että niissä kannattaa mennä mieluummin eteenpäin kuin taakse, koska jos sä vetää nyt taaksepäin, niin toinen saa tietenkin keskiön. Ja jos sä huomaat, että mä oon keskellä. Jep, tässä sä jahtaa. Nyt sä alkaa olla epätoivoinen kohta kun jossain vaiheessa, että sä tulet päälle. Ei ehkä vielä, mutta se alkaa vähän niin kuin... Niin se on vähän sanotaan, että jos sä mietit silleen, että jos sä lyöt toista kaikelle, mitä sulla on... Tässä, nyt se alkaa olemaan. Tätä hetkeä mä meinasin. Tätä mä meinasin. Että jos ei siitä tule niinku efektiä siitä, mitä sä teet, niin se on ehkä se, sanotaan, että se turhauttaa aika paljon. Että jos et sä osu tai jos et sä niinku saa efektiä sillä, mitä sä teet, ja sulla menee paljon siihen... Niinku, voimavaroja ja niin kuin kuntoa siihen, niin kyllä se alkaa vähän harmittaa jossain. Jos katso kuinka epätoivoinen, sä oot saanut muutama jabinkin sen sisään, niin se muuttui heti sen tilanne. Et pelkästään niin, muutama jabin... Tuli kato suoraan eteenpäin. Niin, tuli vastapaino. Vastapalloon, niin kuin, niin se, kyllähän se tuntuu. Siinä olisi niin kuin... Tämä nyt niin kuin 4. kaato, joo. Mä en itse asiassa kattonut kertaakaan tätä matsia vielä. Okei, okay. Kyllä me katsottiin tämän jälkeenpäin vielä uudestaan sitten. Puha. Mutta sanotaan näin, että se kuka joskus sanoi, että se on maailman vaikein ja maailman raskain laji, niin en mä tiedä, onko se oikeassa. Kyllä toi MMA on niinku sairaan mun mielestä, että kyllä niinku boksaaminen ehkä mun mielestä vielä. No siinä on omat jutut, sä oot enemmän osumia päähän, tiedät sä, ja ehkä aivan aivovaurio, mutta tässä sitten taas voi mennä niinku luita ja niveliä poikki sun muita ja kaiken näköistä muuta damagea tulee. Että... Niin, pieni hanska on siinä mielessä hyvä, että siinä ei tule sitä niinku toistuvaa naputtelua niin paljon kuin nyrkeilyhanskalla. Mm. Ja nyrkkeilyhanskalla sitten tulee niin paljon sitä toistuvaa naputtelua siihen sun oman hanskan päälle, joka sitten se toistovolyymi, että se on vähän, niin kuin, jos muutama kerran kun osuu pienellä hanskalla, niin ei siinä, se alkaa se homma selviä sitten siinä, niin kuin, että että siinä ei, sanotaan, että MMA:sta niin kuin statistisesti tulee huomattavasti vähemmän tai sanotaan niin kuin aivovaurioita kuin sitten taas nyrkkeilyn puolella jostain syystä. Tuolla ei ole enää yhtään voimaa noissa lyönneissä. Oot sekin kyllä ihan loppu. Te olette ihan paskana tuon niin ottelun jälkeen, kun romahditte molemmat vaan maahan. Tässä sä hyppäsit maahan, sä yritit saada sitä... Niin jujutsuksi vissiin. Niin, sanotaan, että kun Kulma oli sanonut mulle, että me voitettiin molemmat raunit. Eli me voitettiin molemmat 2. Että siitä ei ole epäilystäkään. Kulma sanoo sulle aina sen, että mikä on niin kuin pistetilanne, että ollaanko häviämässä, ollaanko voittamassa, pitääkö tyrmätä, mitä pitää tehdä. Niin. Sitten tuossa lopussa, kun Kulma huusi mulle, että 10 sekkaa. Ja sitten mä tiesin, että mä oon johdolla. Niin. Sitten mä istuin maahan sen takia justi, jos se haluaa yrittää voittaa, niin sen pitää tulla sitten guardiin niin kuin, tai niin kuin maahan sitä hommaa. Ja eikä siinä 10 sekunnissa mitään kerkeä tekee. Niin sanotusti semmoinen strateginen tai niin kuin puolustava siirto, sanotaanko näin. Mutta näin tällä kertaa, niin. Ei siinä mitään. Hyvä kokemus niin kuin siis kaikille osaottaville ja osallistuneille
sanotaanko näin, että faija oli kulmassa ja hyvä seurakaveri oli kulmassa ja oli kiva. Joo, kuka se oli se kaveri, jolla oli se muksukisä mukana ja teki se Buda. Joo, sen joo. Mä tapasin taas siellä. Mä en muista se, mutta joo, muista. Siis jumalauta, sä puhut Portugali tää kertaa. Joo. Viimeksi en puhunut, kun tavattiin. Totta. Onko joo, seuraava eventti oppilaalla tai sulla tiedossa vielä? Joo, no, tuossa on muutaman kanssa ollut jo keskusteluja, että aletaan vaan nyt vaan miettiä kalenteria. Pitää aina suunnitella hyvin, että noin ainakaan tuommoisia kumminkin. No, elämä laitetaan likoon, niin ne pitää aina suunnitella hyvin ja tehdä sitten treenikämppiä, katsoa missä kaupungissa on matsit ja mitkä on resurssit ja mitä sieltä saa ja mitä, niin kuin, miten se homma menee. Joo. Töinä tehdään, niin voit kuvitella, minkälaista Brasiliassa on säätää fight-bisneksessä. Sitten välisopimukset tulee viikkoa ennen ja rahojen tulemisessakin joskus saattaa vähän kestää. Ei kyllä usein, mutta sanotaan, että toi on vähän silleen, että ne pitää valita hyvin ja miettiä hyvin ja suunnitella hyvin, ettei siitä tule sit niinku paskanakkia. Mites me saadaan mulle sitten ottelu aikaiseksi? Niin, että sekin on. Sen takia, että se on, noit pitää ajan kanssa tehdä ja ne pitää hyvin suunnitella ja neuvotella ennen kaikkea. Niin. Et siinä on aina sitten se byrokraattinen ja toi paperipuoli sit myös. Joo. Siitä tehdään työksi, että se ei ole vaan käydään hupiin vähän lätkiin. Se pitäisi olla joku samanlainen ja sit toki, tai no, voihan siellä niinku ottaa kokeilu ja sisääntulo mielessä joku pienemmän jutun ja näin, mutta pointtina kuitenkin olisi se, että niinku genre on influencer, että mä en ole nyrkkeliä, vaan mä oon somepelle ja mä teen somepelleottelun, enkä niinku, että se ei voi olla nyrkkeilijä, tiedät, sen pitää olla joku toinen bodari tai joku tämmöinen. Ei missään nimessä, joo. Ei missään nimessä. Että se, sehän se täällä justiin jengiä kiinnostaakin se, että tämä tämmöinen muiden taiteenalojen ihmisten osallistuminen siihen, ketkä sitten mielellään ottaa keskenään, ketkä molemmat on. Täällä on paljon räppäreitä ja kaikkea tuommoista, jengi alkanut nyrkkeilemaan ja ottaa personaalitreenejä. Sitä itsekin turvamiehen ollut vaikka mille muusikoille, niin se on aina miettinyt sitä, että ajattelin nyt, että sä voisit itse treenaa, ei sun tarvitsisi olla sen niin kuin enempää kusessa, kun sä pyörit niin kuin joku DJ tai räppäri tai mikä nyt onkaan, niin se on vaan loppupeleissä on meidän primitiivisiä taitoja, mitkä kaikille pitäisi olla periaatteessa. Se on se sama juttu, mitä mä kaikille sanon tuolla salillakin, että miten sä voit harjoittaa sun kansalaisuutta, jos et sä osaa tarvittaessa olla vaarallinen tai puolustaa itseäsi, kun se tarvitaan. Sitten kun sä tarvitaan, koska jos sä meet hissiin ja joku päättää tehdä sulle jotain, niin se on vaan hyväksyä sen. Jos se toinen päättää tehdä sulle jotain, jos ei sulla ole minkäännäköistä itsepuolustuskautta, tai sulle teknistä kapasiteettia eikä fyysistä kapasiteettia torjua tai estää jotain väärää, mikä tapahtuu. Eli sä et voi harjoittaa sun sananvapautta, sä et voi sanoa ei, sulle sanotaan turpa kiinni, niin et sä ole silloin kansalainen. Eli jos jokainen miettii vähän, että ei, mitä varten, mitä laki tekee, ei laki suojaa ketään, ei se pelaa ketään. Anna mä kysyn toisen kysymyksen, eli toi miten sä sanoit, niin miten toi korreloituu sitten, kun ollaan kiven sisällä, ei olla yhteiskunnassa? No sit se on paljon mustavalkoisempaa ja sit se on paljon vielä, menee vaille paljon pidemmälle, mutta sitä vältetään viimeiseen asti. Jos ihmiset kuvittelee, että vankila on erittäin väkivaltainen paikka, niin sitä se on, mutta se ei ole se ensimmäinen vaihtoehto kuitenkaan, että kaikki ratkotaan niin kuin väkivallalla, vaan että jos miten niin kuin konfliktit yleensä, jos tulee konflikti jonkun kanssa, miten se niin kuin tapahtuu?
se riippuu oikeastaan siitä, että kuka siinä laitoksessa tai kuka siinä sillä osastolla on niin sanotusti vallassa. Sehän on ihan kuin valtakunta, että jos siellä on joku satiainen siellä valtakahvassa, niin sehän voi keksiä vaikka mitä. Ja jos siellä on joku henkilö, kuka vähän on rauhallisempi ja miettii pidemmälle ja näin, ja ei ole niin radikaali liikkeessä ja puheessa ja teoissa ja näin, niin se paikka muokkaantuu sen johdon ympärille väkisinkin. Ja vankilla nyt on paikkoja, joissa on eniten 4 metrille mahtuu johtavia persoonia, niin sen takia siellä porukka on, koska ne on suurin osa uskonut itsensä jollain tavalla, mikä ei ole sillä kertaa mennyt oikein. Eli siinä vaaditaan tietynlaista kumminkin, jos sä mietit, niin totta kai siellä käskyteltäviäkin on aika paljon, mutta niin kuin joka tapauksessa niin sinne mahtuu hyvin paljon johtajapersoonia per 4 metrin niin kuin jokaiseen paikkaan. Mitä korkeammalle turvallisuusluokitukselle mennään, niin sitä enemmän niitä on. Okei, mutta jos se on konflikti, niin kuinka useasti siihen liittyy aseet ja kuinka useasti se on käsin? Niin, no, onko se sääntö, onko se jotain reilua vai onko se ihan täys villimeininki vai onko siellä joskus semmoisia gladiaattorieriä tai areenoita tavallaan, että okei, te kaksi nyt tappelette ja ratko tätä homma, niin kaikki pysyy tässä ja katsoo tuon tilanteen vai miten niin semmoinen yleinen vai tapahtuuko siellä niin kuin jossain elokuvissa näkee, että yhtäkkiä tulee Shankin kanssa pau ja se on siinä vai miten niin kuin? No molemmat, se on niin, väkivalta on niin multilateraalinen niin kuin käsite ja ylipäätänsä niin monien niin monipuolinen ja moninaisesti tapahtuva asia, että niitä tapahtuu kaikenlaisia, että niitä on semmoisia aaltoja, että sitten siellä teurastetaan 10, parikymmentä, 12, 5 yhtäkkiä, tai sitten on semmoisia, että se koko piha pysähtyy ja sitten kaksi ukkoa astuu areenalle ja katsotaan, että kumpi oikein. Ehkä siellä on sitä, niin kuin mun sanon mukaan, leffameininki, että se on niin kuin fantasioitu 101 gladiattorikehä, mitä niin kuin, jokainen jollain tapaa niin kuin miehenä niin kuin fantasioi. Niin, se on kyllä, ne on harvinaisempia tapahtumia ne semmoiset, koska yleensä sitten loppupeleissä, kun mennään siihen pisteeseen, että oikeuden pitää tapahtua ja se totuus tulee selville rauhallisten tekniikkojen kautta paremmin kuin väkivaltaisten. Se on ihan varma. Ja sitä kumminkin siellä eletään niin diipissä arjessa koko aika, että suurin osa välttelee sitä mahdollisimman paljon, mutta sitten jos niin pitää olla, niin sitten niin pitää olla. Ja sitten ne ostoskärryt täynnä niitä paloteltu ihmisiä pyörii siellä pitkin käytännön. Mutta että se on, no aina kun joku pötkäytetään, niin uploadit kajahtaa ilmoille ja futis jatkuu. Onko siellä, jos puhutaan kiven sisällä elämisestä, niin onko siellä paljonkin apua sitten kamppailutaidosta vai onko se sitten niin kuin? No sekin on vähän kaksiteräinen miekka, että ihmisen täytyy aina miettiä sitä, että jos sulla on kamppailulajitausta, niin kaikkien mukaan, jos sä käytät niitä ymmärtämiä tai oppineita, sulle opetettuja juttuja, jos sä oot käsittänyt ja sä tuut hyvästä koulusta, niin sähän oot sen budo-mentaliteetin ja vähän niin kuin ottanut itse ja haltuusi itsellesi ja kehität sitä ja kasvatat ja sitä ja elät niiden periaatteiden mukaan. Ja se, jos näin on, niin silloin sulla on hyvin paljon kyllä niin kuin ystäviä ja olalle taputtajia ja treenikavereita ja vaikka mitä. Mutta sitten koska se vaatii kurinalaisuutta ja se vaatii paljon kaikkea semmoista, mitkä ei ole helppoja juttuja loppupeleissä. Niin,
Mutta sitten jos sä toimit niiden kanssa väärin tai lesoilet niillä tai liikaa niin sanotusti niin kuin, tai ilman syytä tai sanotaanko näin, että hyväksikäytät niitä taitoja tai kaikkea muuta tollaista jotenkin, niin sitten nähdään uhkana ja sitten se on 5-1 ja sitten siinä voi käydä hullusti. Et siinä ei karate sit auta, kun no se on viittä keittiöveistä vastaan. Niin. Mutta siinä se onkin se homma, että hyvin suuri osa ihmisistä, mitkä juuri kamppailu-urheilulajeihin lähtee mukaan, niin alussa jotkut voi lähteäkin silleen, että no mä haluan oppia, miten pötkäytetään joku tai miten kuristetaan joku. Mutta sitten siellä salissa on niin paljon pataa, että sitä tajuukin, niin kuin, että ei, tää ole, ei, niin kuin, että ei tälleen viitti tehdä jollekin, jos ei oikeasti tarvitse. Niin ja kaveri sanoi, joka nyrkkeellä kanssa, että jokaiselle hevoselle löytyy kengittäjä. Niin kuin säkin olet sanonut, niin, että löytyy. Vaikka on kuinka undisputed jengi tuolla, niin se on saanut tuhansia kertoja pataa ja hävinnyt otteluita tai sparraja. Niin ja eikä se ole sitten, että kaikki sanotaan, että ne ketkä on kovis sparriympyröissä ollut kovien mestarien niin kuin ympäröitä tai niin kuin siinä harjoittelutiimissä mukana, niin ne tietää ihan hyvin, että se kuka sen mestaruusvyön siellä voittaa, niin kyllä se salilla saa neillä. Siellä on aina joku, joka sitä lätkii, mutta ei se tyyppi ei se ehkä kilpaile. mutta sitten toiselle annetaan mestaruusvyö ja 5 miljoonaa. Mutta sitten tiedät, että salilla kumminkin, että kyllä sä tiedät, että kyllä mä ton lopetan tai kyllä mä ton pötkäytän tai niin kuin näin, että se on. Se on niin päivästä kiinni, että ja sitten kenelle se mahkuu suodaan ja kuka sinne haluaa. Ja, mutta mä tiedän monta semmoista tyyppiä, mitkä vetelee tuolla maailmanmestaruuskisat pullollaan tyyppejä, joista mä tiedän ne treenikaverit, jotka ei edes kilpaile, niin saa niille tehtyä paljon asioita tai saa lopetettua ne tai saa pötkäytettyä tai näin. Mutta kun niitä ei kiinnosta kilpailla, ne on kilpailu huumasta päässyt jollain tavalla, ei ole siihen liikinä niin kuin lähtenyt edes mukaan, että ei vaan kiinnosta kilpailla. Se riittää, että menee salille treenaa ja tietää, että treenaa maailmanluokan ukkojen kanssa, niin hei, mun mielestä on aika makea juttu. Se, joillekin sit se ei riitä, jotkut haluaa siitä ammatia ja jotkut haluaa siitä enemmän tekemistä. Mullakin on frendejä, ketkä on asia näin. Ja kirjanpitäjiä ja lääkäreitä ja vaikka mitä. Ja ne käy välillä vähän vetää jujutsua, mutta tuolla low grapplingit ja ADCC, että niin kuin pullollaan porukkaa, mitkä taputtaa niille treeneissä. Eihän sekään ole se juttu, että treenit on treenit ja matsit on matsit. Että olympialaisia, sen takia sinne olympialaisia kestää se 4 vuotta aina, että haluat sä oikeasti sinne. Niin. Ei se ole kaikki juttu, ja näin on hyvä. Morjesta. Laitetaan video ihan lyhyeksi aikaa pausille, koska mä haluan nopeasti kertoa sulle mun uudesta yhteistyökumppanista, nimittäin Karviaisten tilasta. Tämä on perheyritys, suomalainen perheyritys, joka teettää erittäin korkealaatuisia härkäpaputuotteita. Löytyy härkäpapurouhetta, härkäpapuvalkosuklaata, härkäpapumuroja. Nämä on todella korkea proteiinipitoisia, eli ne sopii meille bodareille erinomaisesti. Todella moni mun valmennettava ja on myöskin tykästynyt näihin. Mun isoveli on vegaani, ollut toista 10 vuotta tässä vegaanina, ja hän kehui nämä myöskin taivaaseen asti. Tilaamalla Karviaisten tilan tuotteita te tuette myöskin suomalaista maataloutta, sekä te saatte itse erittäin terveellisiä, proteiinipitoisia, herkullisia ravintoaineita, joita me kaikki halutaan, eikö niin? Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotimo5. Suosittelen ehdottomasti tuota pakkausta, mistä löytyy vähän kaiken näköistä, niin saatte tosi paljon kirjavuutta teidän ruokavalioon. Mä itse laitan tosi monelle valmennettavalle noita härkäpapumuroja aamulla, sekä mä laitan tosi useasti härkäpapurouhetta iltapalaan, jotta saadaan vähän erilaista proteiinilähdettä sekä korkea kuitupitoisuus viimeiselle aterialle, jolloin se proteiini myöskin imeytyy hitaammin pitkin sitä sun yötä, jolloin sinä palaudut. Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotyyma5, eipä mitään, palataan videon pariin, kiitoksia. Niin, jos miettii oikein kehorakennusta, niin se kisaaminen, se on vain niin pieni osa sitä, että monet, vaikka vähän niin kuin
oh my deus, niin kuin sen fiilis, kun jengi sanoo, mä haluan kisaa, mä haluan muuttua prooksi, mä haluan IFBB, ja se katsoi, niin sä et olisi käynyt vielä, niin kuin, sä et ole tehnyt tätä vielä 3-5 vuotta silleen consistently, että noudattanut ravintosuunnitelmat, sä et ole edes aloittanut ravintosuunnitelmat, sä oot vähän käynyt salilla, sä puhut niin kuin asiasta, että sä haluat olla tuhansien ihmisten edessä öljyttynä alasti basically poseeraamassa, sä et tiedä edes mitä sä haluat, sä puhut vaan, että se, niin kuin se maine ja kunnia ja tää glory ja fame on niin kuin mielessä siinä, mutta se, sä voit tehdä bodausta ja sä voit olla aika tosi feimi somebodari, tehdä tuolla rahaakin ilman, että sä kisaat. Niin, siis nykyäänhän Brasiliassa niin, jalkapalloilijoiden jälkeen niin maan sisäisessä palkkakategoriassa niin bodarit on parhaiten tienaavimpia urheilijoita. Ai on? On. Ne on mennyt korikseen ja monen muunkin urheilulajin ohi. Siis ne puhutaan nyt Ramon Dinot sun muut noit. Niin futis on tunnetusti niin kuin täällä paikalliset futajat saa niin kuin paikallisessa mestaruusliigassa täällä niin kuin ykkössarjassa niin saa ihan tuntuvia liksoja. Ja kehorakennus on kakkonen tällä hetkellä. Kyllä mä katsoin noi Ray Fysikit sun muut, kyllä tässä on aika hyvä hilloa kans noista jonkun postauksen. Mä näin, en mä tiedä kuinka totta ne on, mutta pitäisi vaan onhan tsekkaa, ne, mutta niin kuin onhan ne, mutta se on, täällä on niin iso toi some, että kun 220 miljoonaa ihmistä, niin siinä pyörii sitä product placementia ja biolinkkiä aika enemmänkin sitten. Ja sitten se on aina jonkun paskapaperirullan, kun keksit tuossa noin, niin silloin yhtäkkiä 220 miljoonaa ostajaa joka päivä. Se volyymi on älytön täällä kyllä. Niin, että hyvän tuotteen kun keksii, niin jos volyymista pääsee kiinni, niin pennosista tulee nopeasti lappusi. Joo, mä vähän mietin tuossa meidän keskeisessä kuviossa, että jos pääsee sisään ja saa ton, niin siinä voi olla tosi isot chanssit. Ei pelkästään se, että sieltä saisi niinku rahallista pelkästään, mutta se seuraajan määrä paljon sieltä voi tulla yhtäkkiä. Ja sitten kun sulla on hirveä seuraajan määrä täällä paikallisia, niin niille keksii tuotteen, niin siitä voi saada aika hyvän tienestin kyllä. Että volyymi on ihan sairas. Onhan se kyllä. Se on ja kasvaa koko ajan lisää. Mä veikkaan, nyt tuossa olisiko mun mielestä Rioon rakennetaan nyt uusi sellainen Ironbergin sali, niin mun mielestä rakennuskustannuksia menee 30 miljoonaa reaalia. Eli 6 miljoonaa euroa. Joo, 6 miljoonaa euroa. On hurja määrä rahaa laittaa yhteen kuntosaliin kyllä. Se taitaa olla 20 000 neliömetrin kokoinen sali mun mielestä. Ellen on ihan vähän. Joo. Oli se Florianopoliksenkin Aeroberg, kun mä siellä olin hetken aikaa areenassa, niin hammerstrengthia kaikki ja ison rahan laitettu, mutta kyllä mä sanon, että aika paskan salin on saanut noin ison rahasumman tehty, että ei niin kuin yhtäkään kyykkypaikkaa oikein varsinaisesti, mavepaikkaa edes, niin kuin, että pelkkiä laitteita vaan sillä niin kuin kolmijalkoja ja lamppuja joka puolella ja ihmiset treenaa olofuottien edessä. Niin, vähän semmoinen, että kyllä mä tuolla kiirastullessa on paremmin rahistetty, vittu, teet sä omat treenit, että no, mutta siitä se syntyikin se oman salin laittaminen, kun ei oikein maittanut siellä treenata. Niin, että kyllä se, ja Florianopoliksissa on aika kovat ruuhkakin, vähän väärää aikaa lähtee liikkeelle. Joo, kyllä mä joskus venäsin tunnin Uberiin, ja kumminkin automatkaan meni sen 10 minuuttia kämppään, että se oli vähän nihkeetä, että säästi aika hyvin aikaa, sit, kun on oma accessi omalle salille, voi mennä just nyt, kun nyt on motivoitu, nyt on verensokerit, eikä alkaa pakkaa kamoja ja lähteä reissailemaan. Ja sitten sitä kerkeä vituttaa joku ruuhkassa istuminen sinne salille mentäessä, siinä se fiilis menikin. Niin. Mä itse tykkään, toimii mulla omalla salilla treenaaminen ja sitten se on kiva vaihtelu välillä käydä muualla. Mutta miten sulla, sä rakensit tavallaan niin kuin oman platformin treenaamiselle, kun sulla on tosi oma sali, niin tuleeko sinulla sellaisia fiiliksiä, että on kiva käydä muualla reenaamassa, nähdä muita ihmisiä? Joo, siis ne on oikeastaan juuri, no tuossa salilla nyt käy vierailijaa ja tuttuja kaveria ja muista ihmisistä ja osavaltioista, käy porukkaa aina välillä piipahtaa. Meillä on se asuntola siinä päällä, niin, se mahdollistaa siinä yöpymiset, voi tulla pari-kolme heppuun, ja olen vähäksi aikaa ja
treenaa siinä meidän kanssa sen aikaa, kun on, ja sitten jatkaa matkaansa. Tuosta lähti yksi kaveri justi, joka PFL:ssä ottelee ja Bellatorissakin otellut ja LFA:ssa ja vaikka missä, niin lähti Balille opettaa, niin se oli tuossa meillä viikon treenassa meidän kanssa siinä. Ja et se, sanotaan, että se helpottaa aika paljon, kun siinä on tuommoinen, tämä kaupunki aika kallis sille, missä me asutaan, niin turistikohde niin sanotusti, niin yöpyminen on täällä aika semmoista suht suolaisen hintasta, niin ja helpottaa hemmetisti täällä urheilijoiden visiteeraamista, että on asuntolakuvio, mä kopioin suoraan tuolta meidän Korintiaksen niin kuviosta, kun siellä on jokaiselle urheilulajille, kenellä on sopimus, niin urheilijoille, niin asuntola ja ruokailut ja tai kaikki mitä urheilija voi kuvitella, fysiot ja kylpylät sun muut parturit ja vaikka mitkä, niin toi asumiskuvio, toi ruokakuvio, niin tuli siitä mulla niin kuin tuossa 3 vuotta sitten tuli semmoinen ajatus, että koska siellä sitten aina kun jollain on kämpi päällä, niin se henkilö, jos sanotaan, että jos jollain on matsiin valmistautuminen päällä, niin se voi sanoa, että soita Jaakolle tonne ja Peralle tonne ja Maralle tonne ja laittakaa ne koneeseen ja tulee tänne. Ja sitten kunnit asuu siellä asuntolassa ja sitten siellä treenataan ja syödään ja nukutaan. Ja niin tätä accessia mäkin nyt pitäisi aika käyttää, että tulisi sinne niin kuin pariksi 3 päiväksi ja laittaa niitä kalenteria ja järjestää elämä sillä, että mä pääsisin sinne aina niin kuin tulemaan. Ja joo, ei mitään. Tervetuloa vaan. Täytyy vähän väkertaa jotenkin noin. Kumpa löytyy. Joo. Ja siitä tulee sitten hyvää kontsaa. Mutta mihin tämä tulevaisuus nyt on oman saliprojektin, tuon asuntolahomman ja oman kamppailun kanssa? Onko sulla jotain nyt visioa? Sulla on kumminkin, mä en tiedä voidaanko me puhua sitä, uskallatko puhua, tai voiko tästä puhua sun oikeudellisesta tilanteesta tällä hetkellä? Niin, tässä on vielä ensi vuoden alkuun vielä pitää käydä ilmoittautumassa ja ehdollista vielä sinne asti, mutta sen jälkeen sitten on tuomio lusittu ja uutta sivua kehi, mutta niin pitkään kuin tässä nyt vielä pitää kitkutella, niin tehdään jotain aikansa kuluu tässä näin. Mut kun sun tuomio on ohi, niin onko siinä se riski, että sut karkotetaan vielä maasta, vai? No, noi on aina kans, kaikki on erinäisiä prosesseja, jotka käydään läpi ja joihin on aina laajaan puolustukseen oikeus. Oikeudesta ei voi oikein hakea tuommoisia ennakkotapauksia ikinä, että kun ne on kaikki yksilöllisiä keissejä, että jos jollekin kävi näin ja toiselle kävi näin ja sitten se on, täytyy keskittyä tuohon hetkessä elämiseen ja tehdä sille jokainen päivä silleen, että ei tule sanomista mistään. Ja sit kun, jos sellainen päivä tulee, niin pitää alkaa sitten jollekin sitten kertoilemaan, että mitä tässä on puuhailtu nyt siinä aikana. Että, niin sitten homma näyttää siltä, mitä se on. Hmm. No toivottavasti ei kaadu omat projektit ja noi siihen, että saa jatkaa. Ja niin, edetä, sanotaan, että sosiaaliprojekti on ja ihmisiä töissä ja vaikka mitä hyvän tekeväisyyskuvio tuossa noin, että ja kaikkea muutakin työllistävää. Että, niin, mutta laki on aina vähän semmoinen, että oikein se on vähän kuin vaapan pylly, että sieltä ei tiedä, mitä sieltä tulee. Mm. No, rukoillaan ja kohtaloon kuuluu ehkä tapahtuu. Säkin kuitenkin aika pitkälle uskot semmoisiin niin tietynlaiseen niin destiniin ja polkuun ja asioiden kuuluu mennä niin kuin ne menee, että sä et ehkä niin paljon taistella semmoista niin kuin yritä kontrolloida maailmaa ehkä, jos näin voisi sanoa. Joo, ei tässä jos yrittää oikeastaan mahdollisimman vähän kontrolloida. Mm. Että se kontrolli, missä tietää, että milloin yrittää kontrolloida, niin ne on sitten varmaan urheilulajin parissa ne kaikki hetket. Et
auto nyt pitää välillä vähän kontrolloida autoa ja... Niin auton kanssa sä kävit, lähdet Rios käymään pidemmän reissulla, auto hajosi siellä ja kävi kaikennäköistä muuta ongelmaa, mutta miten auto, oliko se, saatseks kuntoilla, Joo, tuli pikku rempa auto ja sitten osien tulemiseen kesti viikon verran, sitten oltiin melkein 1400 kilsaa himpestä, niin meni suunnitelmat vähän uusiksi niin sanotaan. Joo, mutta seikkailu, se oli varmaan omalla tavalla ihan rentouttavakin juttu. No nyt ei tarvitse mennä tuonne, nyt eletään tässä hetkessä. Ja joo, mutta sitten kumminkin se, niin kuin voit miettiä, niin duunit kasautuu kumminkin, kun olet viikon pois, niin sit kun pitää alkaa taas räpsiä oksaa poikki ja runkoa kylilleen, niin siinä on kertynyt sillä aikaa sitten kanssa. Mm-hmm. Mut eka viikko takana nyt sen jälkeen, että eiköhän tää tässä ala pikkuhiljaa, se latu löytyy. Tai... Joo. Hemmetin hyvä. Mitähän me keksitään sitten mun kamppailujuttuun lisäksi nyt sitten, että treenit pitäisi, kämpit pitäisi saada tehtyä, mutta siihen pitäisi keksiä joku porkkana nyt. Että kiinnostaisi tai että motivoisi tai että tietäisi, miksi tekee vai? No niin, tai mä tiedän vaan sen, että siinä vaiheessa, jos aletaan niin kuin suunnittelee jotain isompaa eventtiä, kuvio, otteluun, niin sit se on vähän niin kuin muuttuu priorisaatiossa aika paljon korkeammalle, että nyt se pitää tehdä, koska tämä tulee tapahtumaan oikeasti, eikä se ole vaan puheen tasolla. Tai jotain muuta, mikä veisi sen niin kuin kickstarttina vähän eteenpäin. Niin kuin noita kämppejä justiinsa pitäisi saada laitettua, mutta sehän tarvitsisi vähän jonkun semmoisen niin kuin suunnitelman, että se ei olisi vaan niin kuin suunnitelma on helppo tehdä, mutta sitä ajattelee, jos asiat ei mene niin kuin oli suunnitelmissa, niin. Mutta lähinnä ehkä mä näkisin, että tärkeä on aina kysyä, että miksi tätä tekee itseltään. Mikä se on se perimmäinen syy ja sitten myös mä tarvitsen tekemistä elämää, että mä tapa itteeni, se on mun se vittu. Mulla on pakko nyt saada jotain tekemistä. Mä en voi vaan niinku, no katsotaan mitä elämää tekee. Ei. Mulla on ollut tuo Bodan, mulla on aina semmoinen, että joku vitun projekti. Ja nyt mä oon vittu 30 vielä, mä en voi vielä istahtaa ja pyörittää peukalla. Vittu, nyt pitää tehdä ja toteuttaa ja touhua ja tarmokkuutta ja saada mut liikkeelle. Että mä passivoidun liikaa, jos ei mulla ole objektiivi tästä tiedätkö. Ja sit kun mä passivoidun liikaa, niin sekä ei ole hyvä kellekään lähistössä. Ja, niin vähän semmoista niinku... Tarvitsis vähän niinku semmoisen niinku... Tulen perseen alle niin sanotusti. Niin. Jos sitä itse miettii, mitä että se on tosi tärkeä se miksi-kysymys. Mäkin kaikille mun asiakkaille ja ohjattaville ja etäoppilaille sun muille, niin se on aina se, että miksi. Miksi? Että minkä takia tehdä, minkä takia jatkaa, minkä takia, miksi? Että hommiin menee aikaa kumminkin aina ja ne vaatii effortteja ja aikaisin heräämistä ja kivun sietämistä joskus vähän ja kaikkea tuommoista asioista pois jättäytymistä ja vaikka mitä kaikkea. Mitä siitä sitten saa? Eli ja mihin asti se kestää ja mitä se antaa ja mitä sen jälkeen? Et pystyykö asioita tehdä lopun elämää ja... Ei, kyllä mulla on tohon niinku, en mä halua, mä teen tätä lyhyen aikaa, mä haluan ottaa tämmösen nyrkkeilykauden uran, somenyrkkeilyuran, mä haluan tehdä, että sillä taloudellista hyötyy, mä haluan myös oppia taidon, mä haluan osata, mä haluan oppia sille, että Timo saa nyrkkeilyä, wow, tiedätkö, mä osaan liikkua, mä osaan sen taidon, mä... Se on hyvä taito oppia, myöskin niin kuin sanoit, että on hyvä osata puolustaa itseään, puolustaa omaa sananvapautta ja omaa arvokkuuttansa ja omaa aluettansa niin sanotusti, että mä haluan oppia, mä haluan tehdä mahdollisesti tuolla pienen eläkkeen, tiedät sä, tuolla voi saada vähän näkyvyyttä, mä haluan päästä sisälle, mä
En mä halua mihinkään välttämättä sellaiseen porrasvaloon, mutta mä oon myös showman. You know? Mä oon se somebodari, sit mä oon se pelle. Mä haluan tehdä tuota pellehommaa. Mä voin vähän näytellä semmoista tatuoitu viikinkigringoa, tiedätkö, joka tulee vähän haukkuun. Mä voin tehdä sitä, mä voin pitää show. Mä haluan, niin kuin jengi haluaa. Ei ketään kiinnosta, jos kaksi parasta kaveria tappelee keskenään ja sopii, noita lyödäänkö me toisimme kohtaan. Ei ketään kiinnosta. Mutta sitten kun siinä on sitä draamaa mukana, mä voin olla siinä messissä. Mä voin tuoda showta ja mä sovin tohon juttuun. Mä näen jotenkin omalla tavalla, että mä niinku ulkopuolisesti sovin tohon. Mut... Joo, siis ihan varmasti täällä ne siis Brasilia on omalla tavallaan siis erittäin, siis sanotaan, että Brasilia on ulkomaalaisrakastavin maa, missä mä oon käynyt. Joo, gringo on kova juttu täällä. Ja, siis niinku, että ihmiset... Mutta se haluaa nähdä, että gringo saa turpaa. No se on ihan fine. Se on, siis, anteeksi, kun mä sanon tän nyt tälleen, mutta niin kuin... Se on ihan ok, että mä oon pahis. Ja se on mun mielestä ihan hyvä juttu, että mä oon ulkomaalainen tatuoitu gringo pahis. Ja sit, sehän on täydellinen kuvio, se on vitu hyvä ponnahduskivi, tiedätkö? Kaikki haluaa nähdä, että me hävitään, tiedätkö, siinä tilanteessa. Ja me ollaan, miksi mä sanoin tuon on se, että siinä on syytä, että meitä pitää vihata. Koska no miksi toi, mikä tuossa gringos on vikana? No on pahoja gringoja, tiedätkö? Vähän niin kuin, okei, se on hyvä, niin kuin... Promoteri, kaikki haluaa, tiedät, se nähdä, että me saadaan pataa ja näin. Ja se luo sitä niin kuin, draamaa, se antaa syyn sille, niin kuin, tavallaan, sille puolueellisuudelle. Ja se on ihan ok, että mä oon alta vastaava. Mä voin tuoda sitten, niin kuin, että siinä mä näen vaan, mä näen ton kuvion kyllä, että niin kuin, toi toimisi tähän, niin kuin, että sit vaan pitäisi oppia vielä nyrkkeillä tietysti, että. Niin ei pidä mitään kiirettä, ja siis tuossa kuviossa niin siis huomiohan on täysin suussa, niin kuin, että ei se, ne on ne henkilöt, mitkä sinne menee, niissä se huomio pysyy, että ei se, ja ne, se, noi tommoset eventit, missä noissa tällä hetkellä noita tommosia matseja suositaan, muutenkin, niin ne nyt ei mitään, sanotaan, stereotyyppien pahimpia tuomitsijoita on muutenkaan. niin, ei siinä mitään, siis, eikä se, ja jokaisella on omat kelansa ja omat ajatuksensa, mistä on ja mitä tietää ja mihin uskoo ja näin. Niin. Mutta ei sun siitä kaikista, niin kuin se homma jos se tapahtuu, jos se on valmis tapahtuakseen ja oikea ihminen siitä kiinnostuu, sit kun se aika on oikea. Mutta se on se, että tekemistä kun jatkaa, niin mahdollisuudet kasvaa. Niinhän se on kaikessa. Eipä sieltä niin kuin muutamassa vuodessa mistään vieruhajuiselta voimanostosalilta niin openin lavalle. Ei kyllä. Mutta joo, kyllähän tuonkin voi tavallaan nopeammin tehdä, jos kyseessä on toinen saman tason niin kuin sankari, että mutta toki... Joo, ja sen saa helposti, niin kuin, sen saa helposti ruuvattua sitten siinä vaiheessa, mutta sanotaan, että ihminen, kun nykyään media on niin vahva työkalu, että sillä pystyy tehdä vaikka mitä, niin tuommoisen pikku beefin saa aikaiseksi hyvin nopeasti tai jonkun tuommoisen tilanteen, jonkun tuommoisen hepun kanssa, mikä sitten nopeasti sit menee siihen, että no niin, no laitetaan ne tuollaiseen tuommoiseen eventtiin ottelemaan. Niin, se on kun tekee yhden videon vaan, jossa vähän imitoi kyseistä henkilöä, pukee sille vähän perukit ja huulipunat naamari ja tekee sitten oikein semmoisen nartun näköisen tyypin ja julkaisee, niin vaan se toimii hyvänä triggerinä. Kyllä tässä pitäisi käyttää vähän mielikuvitusta ja valita kohde sitten vaan. Niin, että se on vähän nykyään noiden matsien kanssa on semmoinen, se on tänne, että oli se melkein organisaatio kuin organisaatio, niin niitä kiinnostaa enemmän se henkilö ja se henkilökuva kuin se henkilön rekordi. Että monet nuoret ottelijat kuvittelee, että niiden pitää olla 30-0, että ne pääsee UFC:hen, mutta sitten siellä on, niin kun katsotaan, niin että on henkilöitä, niillä on 4 matsia. Raskaan sarjan pääottelu. Mutta ne tartti
siitä maasta tällaisen ja tällaisen roolihahmon siihen tekee tätä skriptiä viemään eteenpäin, jotta niiden markettivaunu höyryttää eteenpäin. Niin se vaan on, että se on leipää sirkushuveja ja sillä saadaan ihmisten huomio pois muista asioista. Sitähän urheilu on aina ollut antiikista Kreikasta asti, että saadaan äänestäjät huppeliin ja katsoa, kun toiset tappaa toisiaan, ettei sillä aikaa kun äänestellään, niin ei tule huomio siihen suuntaan. Niin. Se on edelleen. Niin. Mutta se on hyvä viihdettä. Mä tykkään katsoa tuota. Joo, viihde on niille, ketkä haluaa viihtyä. Hmm. Tai viihdyttää. Niin, mulla on itsellä ollut aina toi viihdyttää puoli siis itsessäni. Mä olin aina semmonen, tiedät sä, että me oltiin vaikka lapsia, tosi nuoria. Ja pahinta oli se, että jos joku mun kavereissa, joiden kanssa me hengattiin, sanoi, että mun on tylsää. Niin mä olin sanoin, ei, sulle saa olla tylsää, kun sä oot mun kanssa. Aina kun mä hyppään tästä keinosta backflipin mahalle ja mua sattuu ja nyt sä naurat, kun mua sattuu. Tiedät. Mä olin niin kuin semmonen ääli, joka halusi niin kuin aina, että kaikilla on hauskaa, kaikki nauraa. Mä pystyn niin kuin nolaamaan itteni vaan sen takia, että toiset viihtyi. Mulla on ollut aina jotenkin tommonen puoli. Siksi mä just sanoin, että mä niin kuin sovellun myös tohon show-juttuun, tiedät sä, että mä tykkään, se on niinku osana mua, ja mä teen sen, niinku, se on leikkiä, tiedät sä. Niin. Mä en ota sitä tosissaan, vaan se, no, jos mä teen joku video jostain ihmisestä ja mä vähän vittuilen, niin niinku, tavan läppää hei, tiedät sä. En mä sitä niin vakavissa ikinä ota itsekään, mutta se on aina ollut mussa, tiedät sä. Se on hyvä, että oot löytänyt sen ja tiedät, sä tiedostat sen niin kuin etukäteen, että mikä on sun juttu. Kaikilla meillä on se joku juttu siellä, sit kun se löytää, niin siitä tulee, elämästä tulee keposempaa. Sitten ei tarvitse ehkä viettää jossain uhraamassa elintunteja jossain semmoisessa paikassa jollekin tekemässä jotain, mikä ei ole sitä henkilön löytämää leikkiä. Nimenomaan. Mutta meillä on kumminkin kaikilla on tarpeensa ja elämänsä, minkä haluaa tehdä, mutta vaan se olisi se kiva, jos voisi vaan leikkiä ja saisi rahaa. Ja se on ollut tarkoitus ja siihen on jollain tasolla päästykin. Niin, onko sulla itsellä mitään suunnitelmia, sanotaan näin, jos sä nyt ensi vuonna kaikki menee vihreäksi ja näin, niin et sä Suomessa kävisit tai kävisit tekemässä jotain, onko sun Suomeen mitään semmoista hinkua käydä, sä et ole siellä nyt 20 vuoteen kohta käynyt, niin jos tulisi tämmöinen mahdollisuus access, niin haluaisit käydä Suomessa vai onko se ihan semmoinen, että ei mennä oikein muualle? Totta kai, mutta sanotaan, että työt ja vastuut ja mitä mulla on täällä kaikki, niin ne vaatii oman aikansa ja niistä pitää huolta ja näin, niin se on yksi osa myös, että tokihan, niin kuin sanoit, niin siellä ei ole pitkä aikaa käyty, mutta se on sitten sen näin juttu, että katsotaan päivä kerrallaan, että ei tässä ole mikään silleen vielä kiire, että sitten kun se päivä koittaa, niin sitten se päätös tehdään, mutta onhan Suomessa ihan kiva jossain vaiheessa tulla käymään. Kyllä mulla on ollut siis duuneja ja seminaareja, vaikka mitä on ollut niin kuin jo jonkin aikaa porukka pyydellyt, mutta että ei ole vaan saanut matkustaa, niin menee sitten siihen vaiheeseen, kun se aika on kypsä. Mullakin tulee kohta 4 vuotta siitä, kun mä oon Suomesta lähtenyt ja en ole käynyt sen jälkeen. Kyllä mulla on vähän semmoinen ekaa kertaa ehkä tulee, että no, vois käydä. Vähän vanhempi ikävä, enemmänkin perhettä ikävä, että niitä käydä kattoo. Mutta mä luulen, että mua alkaisi aika nopeasti ahistaa se ja koti-ikävä ja lintuja ikävä ja tälleen. Tiedät sä, että ei siellä kauhean pitkään jaksaisi olla, varmaan 10 päivää, pari viikkoa justiinsa kävi siinä perhe ja ystävät läpi ja söisi jotain fatsarikarkkeja ja vähän salmiakkeja. Sepä se, että siinä ne tärkeimmät syyt just sit onkin, että sitä kannattaa mahdollisimman usein tehdä ne, ketkä siihen pystyy. Voin itse sanoa omasta kokemuksesta, että
Koska tämmöistä valintavaihtoehtoa ei ole ollut olemassa pitkään aikaa. Niin. Mutta sulla tuli vanhemmat nyt käymään, että se oli kiva juttu kanssa. Että... Joo, se oli kyllä oli pitkään odotettu tapahtuma. Ja oli kyllä kiva kaikin puolin. Faija oli kulmassakin. Oli makea reissu kaikin puolin. Joo, mäkin tuli ihan hyvin juttu sun Fajas kanssa, mitä siinä kerettiin höpötellä toviin silloin reissun aikana. Joo, tosta, kun sitä laittaa aikajanalle yhtäkkiä asioita, niin ne, just niille ihmisille, kenellä on se perhe siinä ratikkan matkan päässä, niin käykää ihmeessä. Käykää turhaan siellä juomassa kahvit ja halaamassa. Niin, ja ei sitä ikinä tiedä, milloin se on viimeinen päivä nähdä. Niin, että mulla on 20 vuoden sisään, niin mä oon 3 kertaa nähnyt. Niin, sitä voi jokainen miettiä. Että jos ei sinne hirveän vaikea ole mennä, niin kannattaa mennä. Joo. Itsellä on ollut kyllä, että pari kuukautta semmoinen vähän, ehkä kuukausi oli semmoinen vähän isompi ikävä Suomeen, mutta... Sitten on soitellut vanhempien kanssa aika paljon ja tälleen, niin se on sitten vähän helpottanut. Toki jos ei olisi vaikka videopuhelumahdollisuutta ja niin kuin ennen vanhaa tiedät sä, että meet jokin ja sit puhelut maksaa maltaita muutenkin, jos ottaa ulkomaalle, niin olisi paljon haastavempaa. Joo, toi WhatsAppin videopuhelu on kyllä loistava keksintö. Tos just eilen itse asiassa puhuin yhden vanhan friendin kanssa itse asiassa Aissille terkut, sieltä puhuttiin pitkät toviteltu. Moneen vuoteen kanssa 20 vuotta, vähän itse asiassa 22 vuotta taitaa tulla, 21 vuotta, kun viimeksi nähtiin, mutta puhuttiin puhelimessa pitkän aikaa. Että ne on kommunikaatio ja spontaani ja rehellinen ulosanti, niin ne on isoja rikkauksia, niitä kannattaa vaalia paljon, aina kun pystyy. Joo. Onko sinulla paljon vielä sellaisia ystäviä Suomessa, joiden kanssa olet tekemisissä? Niin kuin? Mulla on päivittäin melkein jo jonkinlaisen määrän kanssa. Mutta kyllähän vuodet myös vierii ja ihmisten elämät menee eteenpäin ja on normaalia, että eri suuntiin mennään. Joo, mulla on myös tosi monta, niin kuin, ei mulla ole montaa ystävää sillä Suomesta enää, joiden kanssa ollaan niin kuin enemmän tekemisissä, että ja ihan muutamia vaan, että tosi monet on myös niin kuin vaan, okei, mä ymmärrän sit myös siinä sen, että koska ne voi seuraa mun somea, niin ne tietää aika hyvin vähän, mitä mun elämässä tapahtuu. No sit ne ei välttämättä tunne tarvettaisi kertoa mulle, mitä niille kuuluu, niin sit se vähän niin kuin, se yhteydenpito vähän niin kuin helposti kuolee siihen. Mutta varmasti olisi monta semmoista, jotka olisi hirveästi tekemisissä, kun mä tulisin Suomessa käymään, mutta sitten ei ole puhuttu niin kuin 4 vuoteen muuten ollenkaan tässä, että se on vähän... Kannattaa soittaa. Oma viikko on, että soita aina. Niin. Jos tulee semmoinen fiilis, että ihmisen nimi pyörähtää päässä jossain jonkun asian takia, niin soita. Soita ihmeessä. Se voi olla tärkeä puhelu jollekin oikeaan aikaan, kun se henkilö saattaa olla vähän... tai joku, kenen nimi mielessä nyt juolahtaakaan, mutta se voi olla sen ihmisen elämän tärkein puhelu. Mm-hmm. Et sitä ei tiedäkään. Soittaakin, niin joku on todellakin tarvitsevassa hetkessä ja tilassa sen elämässään. Ja sitten kun sä soitat, niin se voi muuttaa. Yksi lause voi muuttaa ihmisen elämän. Joo. Ei ole kyllä, on jotenkin tuntuu, että piirit pienenee tosi paljon, tiedätkö? Jotenkin ennen kuin mä olin semmoinen Suomessa, niin mä olin lapsenakin, mä olin se, joka voitti niin kuin paras kaveripalkinnot koulussa. Että kaikki oli mun frendi, mulla on aina vitusti frendi, kaikki halusi olla mun kanssa kavereita. Ihan sama, mihin mä menen, mä saan jotenkin kavereita. Mutta nyt on jotenkin tullut, mä olen tosi paljon eristäytynyt omiin paikkoihin, mä en käy julkisella salilla tai tälleen, mä oon omista oloissani paljon ja kommunikaatio ihmisten kanssa tapahtuu somen kautta pitkälti, niin tuntuu tosi paljon, että piirit on mennyt todella pieneksi. Ei ole montaa ystävää, jolle soittaa, jos on niin kuin hätä, tiedät sä. Että
No, sen takia mä oon sulle soitellut, kiusannut sua niin vitun paljon tässä, että ei oikein sen enempää muita, mutta tota... Divanissa on tota, divanissa on välillä tiukka jono, vaihtuu divanipotilas, vaan puhelin on välillä. Toni, se on se terapiapalvelu, terapia Toni. Joo, tota, työn ja huvin ja hyvän tekeväisyyden nimissä. Joo, mutta sulla on hyvää niinku perspektiivi ja ohjeistusta ihmisille, jotka valittaa ehkä kolmannen maailman ongelmistaansa tai sun muustakin. Että ainakin mäkin olen valittanut, niin mä aina vaan sanon, mä tiedän, että ei mulla oikeasti ole ongelmia, mutta sit hakas se valitus, tiedät sä, omasta tilanteesta, ja sit sä vaan, en mä tiedä, mitä sä ikinä ajatteletkaan siinä, mutta tota, sieltä tulee yleensä jonkinnäköistä niin kuin... Positiivisesta. Niin, mutta... Mä ajattelen positiivisesta. Niin, että ei ainakaan, no silloin, no ei, tultiin mulla ainakaan hirveän huonosti voi olla, kun sen, nää on sen ongelmia, mutta tota, on se jotenkin, tiedät sä, niin kuin... Me ollaan puhuttu tästä silloin joskus, kun mä kysyin vähän niin kuin sulta, että millaista on olla vankilassa, niin jotenkin se ihminen niin adaptoituu, että okei, ihan sama kuinka hyvin sun menee, niin sä jotain huomaat ongelmalliseksi sun elämässä. Ja ihan sama kuinka huonosti sun menee, niin siellä on aina joku hyvä juttu siellä päivässä, mitä sä odotat. Niin kun, esimerkiksi voi olla, että sulla voi olla vittu paskaa heräämisestä iltaan asti, mutta sit kun sä pääset sun omaan sänkyyn ja sulla on joku vittu... maapähkinä voi leipäsin kädessä, tai sulla on se sun kirja, mitä sä oot ottanut, sä pääset lukemaan, tai joku juttu, tiedät sä, niin se on se hyvä hetki siinä paskakasassa. Ja sit siellä hyvässä taivaallisessa paratiisissa, missä elät, siellä saattaa olla paskaongelma nyt se, että joku juttu nyt, mitä tämän kolmannen maailman ongelma ei toimi, mutta sä teet siitä itsellesi ongelman, tiedät sä. Niin, mielihän ne ongelmat tekee. Niin, tai mitä mä ajattelin, kun tässä yritän sanoa, että sano mulle, mikä oli paras hetki vankilassa. Tiedät sen, kun se oli aina parasta, kun tuli kirje tai tuli iltakahvi tai mitä siellä, en mä tiedä, mitä siellä tiedät, se tapahtuu, mutta onhan siellä varmaan jotain, että sä pääsit polttamaan paukut tai jotain, tiedät sen. Selk heräs joka aamu. Joo. Herät sillä. Kuka ei puukottanut mua, kun mä nukun mahtavaa. Siitä se lähtee. No ylipäätänsä, että se, että sulla on yksi päivä lisää. Sä voit, siinä päivässä voit tehdä kaiken uusiksi. Sä voit tehdä kaiken, aloittaa nollasta niin sanotusti. Se on uusi mahdollisuus. Ja sitten kun sä tiedät, että eiliseen päivään mahtuu muutamia, kenen leitätä mahkuu on, ja niiden kamat on siinä sun vieressä vieläkin, niin se muistuttaa aika pitkälti siitä, että mikä kannattaa, mikä ei, ja mihin se oma energia ja aika ja voimavarat kannattaa käyttää, kun se on sellaista. Elämän perspektiivit muuttuu nopeasti siinä, ja kaikkea turhaa ei sitten ei jaksa. Mm. Niin, yksinkertaisesti se, että herästä kipeänä tai paskana, tai miten nyt olikaan, nälkäisenä aina, mutta kunhan heräs. Mitä muuta siellä on semmoisia niin kuin hyviä hetkiä? Kun vedet laitetaan päälle, kun ruoka tulee. Ja vedet laitetaan päälle, eli siis teille tulee selliin suihkuvesi, vai mitä tarkoittaa? Niin, se on se 5 minuuttia vettä 3 kertaa päivässä. Ja tämä tarkoittaa nyt siis, että 5 minuuttia vettä, siis... Saat juoda vettä, saat juoda vaan 5 kertaa, niin, 3 kertaa. Sä voit hankkaa sun vesipullot, mitä sulla on, jos sulla on, ja sitten voit käydä suihkussa 30 sekuntia jo minuutin, jos te olette 5 tai jos teitä on 10, niin vähän vähemmän. Mutta tota, sellaista. Sitten alkaa pikkuhiljaa tajua, kuinka kiva juttu on käydä pitkässä suihkussa ilman kiirettä tai lämpöisessä suihkussa tai tuommoista. Vesi on aika kova, se avaa aika monta tuommoista tärkeitä juttuja heti, niin vesi tulee aika hyvän ykkösen. Ilman ruokaa pystyy olemaan kuukausia, viikkoja. Mutta tota, ilman vettä, niin ei mene kuin 2-3 päivää, kun alkaa homma muuttua aika radikaalisti.
Niin, vesi on aika itsestäänselvyys kuitenkin nykyyhteiskunnassa meillä kaikilla, ettei sitä niin tajukkaan. Mä muistan, kun meilläkin esimerkiksi meni semmoinen Florianopoliksen kämpässä, oli useasti vedet poikki. Eikä siinä mitään. Se, meillä oli uima-alla siinä, niin me haettiin sitä vettä ja päästiin sillä niin kuin suihkus käymään siellä. Mutta aina piti ottaa uima-alta sitä vettä ämpäriin, että sitten sanotun paskat ja kuset sait huudettua, koska vessasta ei tullut vettä, niin ämpärillinen sinne, okei, no ei iso ongelma, kannat se veden. Mutta sitten kun sä pääsee esimerkiksi tiskaamaan sun lautasia, kun sä oot sille kloorivettä sun muuta, sä pääsee oikein tiskaamaan, kaikki tiskit alkaa, syöt 6 ateriaa päivässä, syöt 2 päivää mennyt, sun 12 ateriaa, paistinpanut sun muuta, alkaa kasaantua siinä. Se alkoi olla jo aika nopeasti, se, että ei vittu tätä vettä, että se tarvii. Et kaikki alkoi niinku hajoilla ja alkoi kärpäset lentellä siellä keittiössä, kun ei saanut tiskejä hoidettua ja mitähän kaikkea muita pieniä ongelmia, että se aina syntyi siinä, pääsi pesee hampaita ja sitä tätä ja tota, niin kyllä se niin kuin tosi paljon vaikeantui, piti hakea kaupasta, lähteä kantaa juomavettä nihkeästi. Kyllä se niin kuin heti huomasi, niin kuin, että hei vittu, tämä kaikki niin kuin kaatuu. No just itse asiassa täälläkin oli, tota, meilläkin on juomavedet, me ei juoda hanavettä, niin joudun joskus 8 illalla vitun väsynyt, tiedät, että se just saanut paukut poltettua ja just päässyt, että se istuu ja rentoutuu, niin sitten oli melua, se, että meillä ei ole muuten vettä. Siinä niin kuin, että oh, pitää nousta ja lähteä hakemaan vettä vielä erikseen. Mutta se on basic need, mutta ei sitä esimerkiksi Suomessa ikinä ajattele, että oho, ei tukkaan juoma vettä, tiedät sä. No, näitä tavallaan kehitysmaan ongelmia aina. Puhdasta juomavettä. Niin, niin, niin tota, mutta se voi... Sitä voi jokainen, sen, noista saa kaikista hyvin nopeasti siitä arvokkuudesta kiinni sillä, että ottaa itsellensä 1,5 litran kokispullon täyteen vettä ja toisen tyhjän 1,5 litran kokispullon. Toinen on juomavesi ja toinen on suihkuvesi. Ja näillä pitää tulla toimeen tänään. Niin, niin. Noilla kun kokeilet muutaman päivän, niin saat vähän osviittaa, että kuinka kivaa se on. Mm. Ja niillä pääsee, niillä voi elää pitkälle, siihen tottuu. 2 litraa, 1,5 litraa suihkuvedeksi, niin se on ihan loistava. Ja ottaa ihan loistavat suihkut. Ja kyllä se 1,5 litraa vettä päivässä, niin kyllä se riittää, jos se nyt mikään 40 asteen kauhean helle on päällä. Mutta noilla saa aika hyvin sit osvittaa, kun miettii siitä, että paljon pesukone käyttää vettä, että kuinka monta konetta sitä pyöräyttää pitkin päivää tuossa noin, että kuinka paljon sitä vettä meneekään niin kuin kaikkeen hukkaan. Mm-hmm. Ja sitten yhtäkkiä kun tajukin, että niin joo, että ei tämä olekaan mikään itsestäänselvyys, niin yleensä siinä saa aika paljon arvomaailmaa helposti lisää. Että sekin, mitä mä sanoin sulle silloin aikaisemmin, että mitä mä olin aika monelle tota, ketkä oli halus laihtua ja sitten, että no mitä sä, miten niin ihmiset on tottunut syömään, miten on tottunut syömään, ja sitten, mutta halutaan kumminkin kympin rasvoihin tai laihtua tai halutaan edistyä, mutta sitten jostain pitäisi kumminkin sitten laskea irti, niin se, että aloittaa aina sille 24 tuntia syömättä ja sitten eka ateria on tommonen ja sitten siitä eteenpäin, niin se eka ateria maistuu ihan helvetin hyvälle sitten se yhden vuorokauden vain vuorokauden paaston jälkeen. Mä kerron yleisölle, siis kun mulla on tosi monesti valmennettavat sanot, en mä jaksa syödä aamuisin, mä oon tosi huono syömään aamulla aamupala. Niin kuin, et, mä raivasin Toni, että ei vittu, miten voi olla tällaisia vätyyksiä, mitä vittu mä näiden kanssa teen, niin Toni vaan sanoi mulle, että sanot niille, että on vuorokauden syömättä, että herää aamulla, syö sen, mitä aamulla tekee, jaksaa syödä. Jos on huono syömään, niin sitten syö vitu huonosti. Ja sitten on seuraavaan aamuun asti syömättä, juo vaan vettä ja käyttää suolaan 24 tuntia syömättä, niin eiköhän siinä 24 tunnin aikana tule sitten nälkä sen verran, että sitten jaksaakin. Ja ei olekaan enää niin huono syömään sitä aamupalaa. Ja jumalauta, toi on toiminut. Ja toi on kaikista hauskin juttu, kun mä sanon ihmiselle sen, että okei, aina jos sä valittaa, että en mä jaksa syödä, niin mä aina käytän ton. Siis se reaktio sille, että ai mun pitää olla syömättä vuorokausi. Niin mä sanoin, että tää on level 1.
tämä on ensimmäinen taso. Sinun ei kirjaimellisesti tarvitse tehdä mitään enempää. Tää, sun ei tarvitse olla ahkera. Sun täytyy tehdä vähemmän kuin tähän asti. Oot syömättä. Sun ei tarvitse tehdä mitään. Mä en pyydä sua treenaamaan. Mä en pyydä sua menemään mihinkään. Mä en pyydä sua mihinkään tehtävä. Ei. Teet vaan vähemmän. Eli tää ei ole ahkeruutta. Tää on nyt niin kuin, että jos ei tämän vertaan ole kurinalaisuutta kykene, niin sit sä oot, tiedätkö, mitä me sanotaan NPC, se on non-playable character, se on videopeli, se on semmoinen videopelihahmo, jota kukaan ihminen ei pelaa. Jos ei ihminen kykene kontrolloimaan omaa syömistä, niin onko se edes ihminen mun silmissä? No okei, tuo on aika rumasti sanottu, mutta mä vähän niin kuin ajattelin, että jos ei kurinalaisuutta ton vertaa, niin mihin sä sitten kykenet tässä elämässä? Se antaa aika nopeasti ihmisen perspektiiviä, kun ne niin kuin kokee ton, okei, tiedätkö, että koska se on helppo olla syömättä, se on vitun helppoa, oot syömättä, ei se vaadi mitään taitoa. Mä pyydän sua tekee backflippiä tai mitään, tiedätkö, niin kuin taidokasta tässä. Istu siinä, ole. Ne on totuttuja hommeleita, mihin systeemi meitä on työntänyt pitkän aikaa. Niistä ne on vaan omaksuttu sille tasolle, että kohta ei pysty olemaan hetkeä ilman sokeria ja sitten alkaa ahdistaa ja heikottaa ja suututtaa ja känkkäränkkää vaikka mitä. Mutta täytyy muistaa, että me ollaan semmoisen systeemin kasvattamia, että ne haluaa, että näin on ja ne haluaa, että me pysytään tyhminä ja tehdään töitä jossain huonosti palkattu. Ratas pyörä siinä systeemissä, sun tehtävä on vaan pyörittää ja pyöri siinä arjessa mukana. Ja älä ajattele, oot vaan siinä toiminnassa. Että sä nyt yksi ratas noista miljoonista, jonka kuuluu pyöriä, että tätä yhteiskunta pyörii. Että. Ja kaikkea vaan pyörittää se, että se 365 kertaa Raamatussa mainittu sana, joka on pelko. On pelko tuntemattomasta ja pelko siitä, että voisi tehdä jotain semmoista, mistä tykkää, että voisiko sillä nyt mukaan elää ja apua. Ja no en mä nyt voi, kun mulla on nyt kumminkin nämä laskut tässä näin. Mulla on tämä ja tämä ja tämä. Huomataankin, kun ollaan 30-40-vuotiaita, että tässä on mennyt puolet elämästä jo ja on velkaa ja on vaikka mitä pitää lapsia kasvatettavana. Ja ei nyt vaan voi. Ja sit eletään sitä elämää, mikä välillä ei ehkä välttämättä, tai joilta monet ottaa muu yhteyttä sen takia, kun ei löydä sille elämälle sitä merkitystä, sitä, että miksi ja mitä tehdä, ja on semmoinen ahdistava luuppi päällä, missä ei tiedetä ei löydetä ulos siitä labyrintistä. Mutta kun tiedätkö mitä, kun sä puhut pelosta, puhut systeemistä, niin mä pelkään tuota kaikkea kanssa, mutta mä pelkään sitä taas täysin päinvastaisella kannalla. Kyllä kysyt multa, miksi mä te haluan tätä nyrkkeilyä, mä sanon, mä oon 30, mun on pakko, mä en pysty olla, mä tappaan itteni, se mulla on jotain tehtävää, mun on pakko. Milloin mä pystyn sitten vittu olla? Milloin mä pystyn rauhoittumaan? Pitääkö mun toimia tehdä loppuun asti? Niin kuin, milloin mä, jos mulla olisi... Niin, kun mä mennään, että kyllä mä niin eläkkeellä haluan, mutta mulla on pakko olla joku tehtävä, mitä mä siinä teen ja toteutan joka ikinen päivä. Meen eteenpäin jossain. Niin kuin, mä oon aina ollut semmoinen, niin kuin, että joka päivä pitää olla jonkun asia mun täytyy tehdä, mä pääsen mun tavoitteessa eteenpäin. Niin kuin nyrkkeilyssäkin mä teen joka ikinen päivä jotain. Jos mä teen nyrkkeilyharjoitusta tai jotain fysiikkaharjoitusta, niin mä katson nyrkkeilyottelun, jotta mä opin silmilläni enemmän asiasta. Niin kuin mulla on pakko mieltä tuossa, että joka päivä pitää aina jotain tehdä, mä menen eteenpäin. Mä pelkään että milloin mä pystyn päästä irti, tai tuleeko se iän myötä, mä oon 30 nyt, jo mä ymmärrän, että mä niin pitää touhuja tehdä näin, mutta tuleeko mulla semmoista rauhan, mä vähän niin pelkään tiedätkö? Hyväksy kaos ja ole vapaa. How about that? No, mutta en mä tiedä sekoileeks mä sit. Meneekö mä ihan vitu niin kuin rauhattomaksi, tiedät sä? Sehän riippuu vaan susta. Itsensä näkeminen ja sen kanssa oleminen, niin mihin asti se kontrolli? Sä oot harjoitellut semmoista urheilulajia, missä kontrolli on aika suuressa
kontrollia, ennalta suunnittelu ja määrittely ja punnitseminen ja vaikka mikä, niin ehkä se on just se kontrollista irtilaskeminen, mikä on se monille se vaikea, että ei voi vaan laskea kontrollista irti tai siitä luulusta kontrollista, siitä illuusiosta, että jotain kontrolloi. No tuliko tämä silloin, kun sinulla meni suoraan kiven sisään vai opitko päästä kontrollista irti, koska se elämä ja ne jutut, mitä sä teit ennen, niin oli sinulla pakko, et sä varmaan elänyt ihan täysin niin kuin, no katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä sinulla oli tarkka suunnitelma, että et sä jää fuckiin, tiedät sä, ja näin. Et no, milloin no, sä... sanotaanko näin, että se, siinä vaiheessa, kun sitä tajusi, että ei tämä ole vaan tätä, niin siinä se kaiken materiaalisen ympärillä olevan merkitys niin kuin evaporoitu välittömästi. Ja sitten sitä vaan keskittyi niihin asioihin, mitkä on hyvää tai hyvän takia tai mistä tulee hyvä fiilis. Ja ystävällinen elämä, niin se luo ystävällisiä ja onnellisia hymyileviä ihmisiä, mikä on aika kiva juttu. Niin keskittyy niihin juttuihin ja ei niissä se materiaali tai se krumeluuri ole se, mikä laittaa ihmisiä hymyilemään, ainakaan aidolla hymyillä. Mikä no, laittaa niin. Sut hymyillä, koska sä oot varmaan ihminen, tai en tiedä, onko mä ikinä tavannut ketään, kuka hymyilee enemmän kuin sinä. Ei, nyt sä hymyilet jopa sen jälkeen, kun sä oot saanut turpaa sun, mutta niin kuin mä kertoin sen tarinaisen, kun mä käytin katsoa sitä sun ekaa matsia, niin sä hymyilit kuin lapsi jouluna, jos nähdään joulupukin, ja sä just hävisit ottelun, ja sulle polvi paskana, ja sä olit vaan kikatit, ja olit semmoinen ihan niin kuin, ja sä aina hymyilet, ja vaikka sua vituttaa, niin sä hymyilet ja naurat, ja sulla on aina tommonen niin kuin sulla oikein näkyy ne ilokuopat, tiedätkö, suussa ja otsassa, kun sä hymyilet koko ajan. Tulee semmoinen niin kuin tämmöiset silmät, tiedätkö, tällaiset kiinalaiset silmät. Sulla on koko ajan sellainen ilme, niin kuin minuutin välein melkein. Niin kuin me katsotaan elämää kumminkin niin erilaisista perspektiiveistä, että se on se, mihin sä keskityt ja mitä sä siinä näet. Ne on ne asiat, millä sä itse stimuloit ja millä sä aika annat, niin se on se sun huomio ja mitä sä näet siinä, mitä sä katot ja mitä sä haet ja sieltä se alkaa sitten löytyä. Et jos asiat näkee, jos näkee esimerkiksi ottelun semmoisen, että tässä on nyt häviäjä ja voittaja, niin no, se on yksi tapa nähdä se. Mutta jos sä näet sen suurempana kokonaisuutena, mitä kaikkea muuta siinä tapahtuu ja minkä takia siinä olla ylipäätänsä mukana, niin onko sillä silloin enää niin suurta merkitystä? Ja jos vaikka mitä enemmän nyt adjektiiveihin tai mihin tahansa vertailukuviin tarttuu, niin se on vaan itsensä huijaamista. Se on vaan kuoria, halpoja kuoria, minkä sisällä ei kumminkaan loppupeleissä. Tai se, mistä sä puhut, niin se ei oikeasti ole sitä, minkälaisia sanoja sä sen kuvaamiseksi käytät. Että kaikki se, mikä on oikeasti tärkeää, niin ei niitä sanoilla kuvailla, eikä mitata, eikä punnita, eikä näin. Niin se, että mitä nopeammin siitä pääsee eteenpäin, niin siihen elämään tulee erilainen maku ja fiilis, koska et sä näe rahaa rahana, et sä näe ottelua tai tappiona tai et sä näe, niin et ne on vaan, kun sä oot, niin sä vaan oot. Mitä muuta siihen tarvit? Sulla on sun tarpeet ja sun halut on sun itse hommaa, mihin sä luulet, että sä tarvit niitä. Sä luulet, että sä tarvit noin paljon rahaa, sä luulet, että sä tarvit noin monta ateriaa päivässä. Sä luulet ja sit sä uskottelet itsellesi, että näin kuuluu olla. Ja sit siitä se lähteekin sit siihen suuntaan se homma soljuu, että yhtäkkiä huomataankin, että oho, nyt onkin iso kärrykelmä vedettävänä, että alkaa olla aika raskasta. Mutta ei tiedä miksi. Ja
se, että elämästä löytää tiettyjä asioita, niin se vaatii aikaa. Se, että pystyy tehdä asioita ja ymmärtää, miksi niitä loppupeleissä tekee, niin se vaatii vielä enemmän aikaa, mä luulen, koska me aloitetaan hyvin usein tekemään asioita, luulen, että mä teen tätä tämän takia. Mutta sitten matkan aikana huomaatkin, että oho, että en mä itse asiassa tätä enää tämän takia teekään, kun mä teen tätä jonkun muun asian takia. Ja silloinhan se kehitys, silloin on jo tapahtunut kehitystä. Väkisinkin. Puhut sä nyt niinku, ihan kun sä niinku saarnaisit mulle tätä mun tilannetta tässä, mä niinku, puhut sä mulle vaan yleisesti. Kaikille, eiköhän tää käy kenelle tahansa meistä, että niinku, et jos kuka tahansa voi miettiä omaa elämäänsä, niin mä veikkaan, että se käy aika pitkälti kaikille ihmisille. Mä luulen, että toi osuu aika moneen ihmiseen, jotka miettii omaa tilannetta, mutta kerro mulle tää nyt on haaste. Eli sun täytyy antaa elämän ohje, elämän viisaus tai miksi me eletään, elämän tarkoitus lauseella tai phraseilla, niin kuin yksi lause, johon sun pitäisi antaa niin kuin elämän ohje ihmiselle, kuuntelijoille nyt. Sä voit hetkäkään miettiä sitä. Mikä siis ikinä. Refraisaa toi vielä, niin kuin, että. Eli sun pitää keksiä slogani. Sanotaan vaikka slogani vittu, vaikka jollekin vittu vaatebrändille, Nike on Just Do It, tai mitä ikinä, että vittu onkaan. Joo, kova. Joo, mutta niin kuin elämän ohje, nyt niin kuin Toni Hakalan niin kuin fiittauksella, se energia, se sun yksi lause, siinä voi olla pilkku välissä, mutta jos sun pitää sanoa joku niin kuin ihmiselle, koska vittu kato nyt tätä ihmisyhteiskuntaa, me ollaan vittu ihan saatana eksyneitä vitun lampaita, jotka juoksee jokainen eri suuntaan ja mäkin, jokainen omaa juttuunsa. Ihan, miten sä saisit niin kuin ihmiset ja saisit ton, mitä sä yleensä mulle ja monelle muulle ihmiselle lauot jatkuvasti niin kuin sillä niin kuin, että nyt saatat tietää vähän niin kuin meitä vitun hulivileitä, että sä vähän niin kuin tossa saatana leuasta kiinni, saatana hiuksista kiinni tai olkapäästä kiinni, saatana niin kuin nyt vittu Timo rauhoitut ja nyt niin kuin, tiedätkö, sä et sano sitä tolleen, sä et ikinä kiroile. Ainut mitä sä oot sanonut mulle tolleen, niin sä oot sanonut, että nyt on Timo aika ryhdistäytyä. Ja sit sä oot ehkä vähän vittuudet siellä jääkärivideolla, joka on reilisessä sanottuna, niin kuin Toni laittoi mulle sellaisen videon ja sanoi, että sä oot toi tyyppi tossa. Ja se ehkä osuu aika pahasti mulla, jos mä ihan rehellinen, että se sai mut liikkeelle toimimaan. Mut jos kantapäähän ammuttu sotilas. No, yhteen lauseeseen varmaan aika, voisi olla yksi lause aika paljon, mutta loppupeleissä aika vähän. Elä. Se on aika kova. Mutta heitetään tälleen näin, että valitse semmoinen polku mielellään. Tai jos sun pitää valita, jos tulet sellaiseen tilanteeseen, että sun pitää valita, oot sä niin kuin ns. Järkevä vai oot sä hullu, niin järkevähän miettii aina paljon ja suunnittelee. Ja esimerkiksi, jos meidän pitää lähteä jonkun todella tiiviin metsän läpi, niin kuin tuosta menee, niin järkevä miettii paljon ja suunnittelee ja mielellään etsii jonkun polun sieltä, mitä joku muukin on kulkenut, ettei vaan eksy sinne. Ja hullut on niitä, mitkä avaa sen reitin sinne, minne kukaan ei halua mennä. Ja ne tulee elää semmoisessa paikassa ja semmoista elämää, mitä muut ei tule elää. Just sen takia, koska niillä on se hullun kapasiteetti ja rohkeus tehdä asioita silleen, mitä muut ei tee, miten muut ei tee, ja mennä paikkoihin, minne muut eivät mene. Ja silloin ne tulee varmasti löytää paikkoja, joissa muut eivät vielä ole. Ja, tai pääsee sinne ehkä aikaisemmin tai myöhemmin, mutta ne, ketkä niiden polkuu seuraa, niin ne joko törmää niihin hulluihin matkan varrella, tai sitten löytää oikotien, mutta ideana se, että niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että pelko on semmoinen sana, mikä
Raamatuskin mainitaan 365 kertaa. Sana muuten, mikä eniten mainitaan, niin on Herra. Rohkeus on myös hyvin usein mainittu. Me lakataan elämästä tai ei eletä meidän elämää juuri sen takia, että me pelätään tai ei olla rohkeita, niin se jättää meidät tosi monesta asiasta pois ja jättää todella monet tapahtumat tapahtumatta. Ja silloin siitä elämästä tulee vaikeaa, koska meillä ei ole rohkeutta ja me pelätään. Me ollaan pelon, siis se kuka sanoo, että on päässyt pelosta irti, niin hyvä on, okei. Mutta mieluummin keskittyy siihen rohkeuteen kuin siihen pelkoon, koska ne kumminkin menee käsi kädessä, niin uskoo itseensä ja menee siihen suuntaan, mikä sydämessä tuntuu oikealla, koska järki ei sitä tule selittää. Ja silleen, jos järjellä alkaa asioita selittää, niin sitten tulee tartuttua tällaisiin kaikkiin illuusioihin, kuten turvallisuus ja kontrolli ja vaikka mitä. Ja kaikki puhuu aina vapaudesta, että ne haluaa olla vapaita, mutta sitten kun aletaankin heittelemään vähän, mitä kaikkea vapauteen kuuluu, niin sitten ne yhtäkkiä haluukaan olla enää vapaita. Sit se no, on mitä vapauteen kuuluu? Vapauteen. Koska multa just kysyttiin, että mitä sä haluut, mikä sun haave on, niin mä sanon vapaus. Ja nyt taas tulee läksytys mulle, niin mä vaan haluan kerro mulle, mitä vapauskäsite tarkoittaa sulle. Vapaus tarkoittaa kaikkea. Ajattele, sehän on kaikkeus. Siihen mahtuu juurikin kaikki, mitä vaan voi olla. Miksi ihminen ei haluaisi vapautta? Koska siihen kuuluu niin paljon myös kaikkea kaaosta ja semmoista, mitä se ei voi kontrolloida, että se vapaus on sille liikaa. Ja sitten kun sille annetaan se vapaus, niin sitten se ei enää halukaan, koska se huomaa, että tämä on nyt liian vapaata, tämä on nyt liian villiä, tämä on liian vaarallista. Siihen vapauteen kuuluu se vaarallisuus, siihen kuuluu se tuntematon, siihen kuuluu se kaaos, siihen kuuluu kaikki se, mitä kaikkeuteen mahtuu. Ja yhtäkkiä sen jälkeen se kaikkeus ja se vapaus ei olekaan enää kiva juttu, koska se olisi kiva tiivistää semmoisiksi kivoiksi pikku turvallisiksi sektoreiksi, miksi voisit sitten valita sen kivan mikä pien pikku siivun siitä, mikä olisi just se mulle sopiva vapaus, mutta sitten kun siihen joku laittaa oma vapautensa siihen viereen, niin sitten onkin vähän... Niin, eli ihmiset ei halua vapautta, vaan ne haluaa kontrollin, ne haluaa hallintan. Kontrolli kuuluu vapauteen myös. Mutta siinä se tuleekin se illuusio juuri esille, että sä puhuit tuossa... voi kontrolloida vapautta. Mulla viimeinen kysymys tähän. Sä puhuit pelosta. Mitä Toni Hakala pelkää? Ui. Hirveä määrä kaikkea. Se, että jäätelö loppuu yhtäkkiä. Voi vittu, kun mä odotin täällä nyt jotain, kun eikö ne tarvitse dramaattisempaa. Sä tuli jäätelö. Toni on ihmiset viettänyt aika ison osan elämästään niin kuin nälässä, niin Tonilla toi niin kuin ravinnon saannin arvo on paljon korkeammalla ehkä mitä normaalisti. Mutta mitä sä pelkää? No se on kyllä, varsinkin täällä Brasiliassa. Ennen kuin mennään vielä tarkemmin aiheeseen, niin täällä on muuten aika paskaa jäätelöä. Täällä on vaikea löytää hyvää jätskiä. Sulla on vaan ollut huonot dealerit, niin pitää löytää oikein. Mikä on nyt hyvä jäätelömerkki tai mitä kannattaa koettaa metskaa? Onko tämä joku tietty jäätelö? Koska täällä on joku... Oota, mikä äijät, mikä se jäätelö, mitä meillä on? Donus? Donus-niminen, mutta se on vissiin paikallinen jäätelö. Mutta onko sulla joku jäätelö, mitä sä niinku tsekkaat tää? No täällä on semmosia paikallisia pikkutuotantoja, koska noi tommoset isommat... Tää on kans paikallinen pieni, joo. Joo, ja tommoset noi isoimmat jäätelötehtaat, ne on täynnä vaan kaikkea kasvirasvapaskaa. Ja ei se ole edes jäätelöä. Se on hirveet, sitä mä myös meinaan, että ei täältä löydä semmoista niinku
kunnon jäde. Mutta lähinnä tuommoinen niin kuin hedelmistä tehty, vähän niin kuin jäädytetty hedelmä, mikä on vedetty aika silleen. Täällä on aika kovia hedelmävalikoimia, kumminkin kondihedelmät ja leipähedelmät ja vaikka mitkä jabuchikabat ja jambat sun muut, niin kyllä noista tulee kaikkea mielenkiintoista semmoista. Sanotaan, että on semmoisia hedelmiä, mitkä maistuu vaniljajäätelöltä pelkkä se hedelmä. Mikä se oli just tämä? Mä just maiston kanssa, sit sä laitot pari viikkoa sen jälkeen vaniljajäätelön makuinen hedelmä. Mikä se oli se? Onko se goi? Kondihedelmä, joo. Joo, se on se vihreä semmoinen pallo. Joo, just. Missä vähän niin kuin suomui päällä. Joo. Se oli kyllä tosi. Pelkkää siitä, kun jäädyttää, niin mä voin sanoa, että vaniljajäätelö kalpenee aika. Siihen, kun vaniljatankoja laittaa vähän kylpeä. Vähän jotain hedelmäsokeria sinne päälle vielä, jos haluaa vielä makeammaksi. Niin. Hunajaa. No joo. Siirappi. Niin. Sitten on kyllä makuhermoja hivellään kyllä. Ai. Ai vittu, mä taidan itse asiassa, että meillä on jäätelön muotteikin. Niin mä saatan jopa. Pitäisikö siihen lisää jotain? Eli jos mä pidän sen blenderin pillun päreeksi hedelmän. Ei kande, sun pitää ottaa sieltä siemenet pois. No, no shit, ja mä kuorin sen ensiksi, mutta se hedelmän massa. Onko sulla jotain tekniikkaa? Ei, vaan vatkaat sen vaan. Ja kannattaako lisää ripausta vettä? Ei. Ei? Ei, kamaa saa jatkaa ikinä. Pahoin juttu. Mutta sanotaanko näin, että niin pitkään kuin ei pysty alkuperää tietää ja tai jos ei pysty hirveän tarkkaan ottaa selville, niin kannattaa pysyä noista ihan kaupallisista jäätelöistä aika kaukana. Joo. Jos se on ihan hyvä, että jos siinä on siemeniä tai silmät tai verta, niin sitä voi syödä. Muuten se on roskaa. Tai okei, palataan nyt sen viimeiseen kysymykseen. Mitä sä pelkäät? Jos nyt mikä on eka asia, mikä sana pelko tulee mieleen, niin mitä sä pelkäät? Eka asia. Mikä on pahin nyt? Ensimmäinen akuutin pelko. Akuutin pelko. Mutta noin vähän tuommoinen kysymys, että niinku, mitä mun pitäisi nyt just nyt tässä pelkää? Niin kuin. No meinaat, että sulla on niin hallinnassa kaikki tässä. Tekemiset vaikuttaa siihen sen verran, että jos ollaan meressä ja siellä yhtäkkiä siellä on 3 metrin keli, niin kyllä siellä jossain välissä tulee pelottaakin, mutta sitten päästään yli ja hengitys tasaantuu ja sitten homma taas lähtee eteenpäin ja näin. Ne on semmoisia hetkittäisiä. Sanotaan, että mä ehkä pelkään sitä, että ei enää pelkäisi mitään. Niin, että menetät sellaisen niin kuin niin, että menettäisi pelon. Välinpitävä. Kaikki tekemiset, jos ei siinä ole kuolemanvaaraa, niin ei se ole kivaa. Se on vähän tylsää. Jos ei ole mahkuu kuolla, niin on vähän tylsää. Niin. Mut muuten sä elät niin, tilanteen mukaan pelkää, mutta sulle ei mitään sellaista akuuttia, mikä nyt tulisi ekana mieleen, tai epäonnistumista. Tai mä itse pelkään hirveästi, että mä epäonnistun jotain, missä mä teen. Mä niin kuin teen työni huonosti. Niin, mutta mä mietin usein, että mä teen työni huonosti. Tai mä sitten sä opit ja teet sen uudestaan. Voit sen tehdä uudestaan paremmin. Ja se on kuin tässä sitä nyt pelkäämään. Niin, mutta mä sanon, että se niin kuin en mä sano, että se on mikään loppuelämän menetys, mutta se on sellainen niin kuin pelko epäonnistumisesta eikä onnistumisesta. Toki ei sua tuomita sen perusteella, että onnistut sä vai et sä onnistu. Kyllä sun perhe ja ne ihmiset, ketkä sua oikeasti rakastaa, niin kyllä ne pitää sua ihan sellaisena, kun sä oot, onnistuit sä tai et sä onnistunut, voitit sä tai hävisit sä, niin sä voit tulla niihin paikkoihin, joissa sua pidetään kunnioituksessa ja ihmisenä ja sua rakastetaan, niin sä voit mennä sinne takas ihan minkälaisen tahansa. Ajattele, ei siihen tarvita, että sun ei tarvi olla kuin sellainen kuin sä oot. Ei sun tarvi parantaa itseäsi millään tavalla, ei sun tarvi todistaa mitään kenellekään tai
yrittää olla jotain, mitä sä et ole, koska se tulee kumminkin esille, jos et sä ole sitä, mitä sä yrität olla, niin ei siinä tarvitse pelkää mitään, että jos se mä onnistu, kun sä oot jo valmis, sä oot jo tollasena riittävä, hyvä. Ei siinä tarvitse laihduttaa tai saada lisää lihaksia tai voittaa jotain maailmanmestaruuskisoja pokaaliin, mikä sitten on kerää pölyä seuraavassa vähän ajan jälkeen. Ei mulla ehkä tuommoista. Meitä ei muisteta kumminkaan. Niin. Ei, mutta mä ehkä enemmänkin, että en ehkä, että jos mä pystykään, vaikka jos mä puhutaan vaikka mun pelosta, mitä mä pelkään. Mä ehkä pelkäsin enemmänkin, että mä en pysty toteuttamaan mun velvollisuuksia, mun vastuita täyttämään. Mä en pysty suojella mun lähimpiä, mun perhettä, mun eläimiä, tämmöisiä asioita, että mä niin kuin epäonnistun miehenä, tiedätkö, tai velvollisuuksissa tämmöisissä asioissa. Se on mun ehkä niin kuin iso niin kuin akuute, että asiat, jotka on minusta ja minun toiminnastani riippuvaisia. Epäonnistuisi välillä. Me kaikki epäonnistutaan. Sä joudut epäonnistuu. Ja sun nyt vaan pitää hyväksyä se, että näin välillä tapahtuu ja hei, homma jatkuu. Sä voit joko jäädä paikoille, tai sä voit katsoa, mitä hyvää tästä tuli, mitä tästä sai kyytiin, ja sä voit jatkaa paremmin leväillä eteenpäin, ja ehkä jeesaa sillä tiedolla jotain muuta sen ansiosta, että sä oot mokannut tai epäonnistunut tai et oo voittanut, niin ei se sua muuta kuin paremmaksi. Jos se muuttaa sun sosiaalista ympäristöä tai ihmisiä, kenen kanssa sä oot, niin ei ne ole silloin oikeasti susta kiinnostuneet, vaan ne on vaan kaikesta muusta silloin kiinnostuneet. Ja se, ihan niin kuin siihen vapauteen kuuluu se kaos, niin vastuullisen miehen elämään kuuluu epäonnistuminen ja kuuluu se, että sä ei kukaan opi ole ihminen häviämättä tai pettämättä lupausta tai olla onnistumatta tai ei semmoisia ole olemassakaan. Toi oli se lause, mitä mä yritin kaivaa susta aikaisemmin. Kukaan ei opi olemaan ihminen epäonnistumatta. Toi oli se slogani, mitä mä niinku meinasin tuossa aikaisemmin. Myydään niitä vitusti nyt. Joo. Toi on nyt se. Nyt ei laita kolme raitalla tai kolme palloa vaan siihen, niin se oli sillä selvä, että Piste menee ihan sitten menee ihan eri porukan juttuihin, antaa niitä olla. Aivan. Pitää keksiä joku oma merkki, mutta toi oli hieno lause. Se on otettu haltuun. Joo. Huomenna mä julkaisen ton Tonin ottelu vlogin, päästi katsomaan siitä sitten seuraavaksi. Ja Toni myöskin valmentaa etäällä, eli jos haluatte etävalmennuksia, haluatte laittaa Tonille viestiä, niin Toni saa hyvin Instagramin kautta yhteyttä. Jos teitä kiinnostaa tulla tänne Brasiliaan asti, harjoittelee vähän treenaamista, haluatte tulla tappelemaan mua vastaan, please tulkaa lyömään mua turpaan, niin tervetuloa tuonne Karubabaan, meikäläinen siellä vastassa. Sitten Toni voi järjestää yöpymisjuttuja sun muita, jos haluat tulla Tonin leirille treenailemaan. Ja yksityiskohtaisesti kerrottujen vankilatarinoiden kuiskauspuhelin on myös olemassa, jos joku haluaa kuulla kauhutarinoita. Joo, perspektiiviä. Tiedätkö, toista oli mieleen, me ehkä jopa saatetaan tehdä se niin kuin vittuilupuhelin, tiedätkö, kun jengi saa niin paljon inspiraatiota noissa mun vittuiluvideoissa, mitä mä niin kuin sanoin, että man the fuck up sun muuta, niin mä ajattelin, että mä tähän saanut palvelut, että sä voit ostaa tämmöisiä vittuiluvideoita, missä mä vittuilen sulle ja sanon, että no se nyt läski paska ylös penkiltä, mene sinne vittu lenkille, niin tämmöinen palvelu ehkä saattaa tulla meikäläiseltä myös. Mutta siinä, tossahan sä huomaatkin sen, että niitä hetkiä tulee, että se on ihan, ihmisillä on aina se kuvitelma siitä henkilöstä, millä on miljardirahaa tilillä tai siitä tyypistä, mikä on isompi ja lihaksikkaampi. Se toinen, millä on isompi kiikkeli. Kaikilla on aina joku homma paremmin kuin itsellään. Sitten siellä kärvistellään ja se oma elämä meneekin sitten siihen. Niin. Mutta näin on.
hyviä pikkutekniikoita, millä sitä saadaan sitä hommaa vähän kasaan. Elämästä tulee mielekästä, oli se sitten. Elettiin sitä sitten Autiolsaarella yksin ilman vesijohtovettä ja hierovaa hestensiä. Vai oliko se sitten sörkän tai kurvissa sitten 24-1, jossa niin joka paikassa voi olla onnellista. Ei, se on mielenmaisema. Kattokaa nyt tuota hymyä tuossa. Kattokaa nyt, kun se hymyilee koko ajan. Perkele. Hei, kiitoksia Tonille. Tuli taas. Me laitetaan Tonin kanssa näitä vähän useammin tulemaan. Ja meillä on tulossa kontenttia enemmän Tonin kanssa myöskin kamppailujuttuja, joten laittakaa Tonin IG-seuranta, laittakaa Tonille viestiä, kiusatkaa sitä, heittäkää sille peukkua. Ja olkaahan Tonin yhteydessä, jos Tonin palvelut teitä kiinnostaa. Ja täällä ollaan. Joo, täällä ollaan. Tervetuloa Brasiliaan, vaan jos joku tosissaan tänne haluaa tulla, niin pidetään hauskaa. Eipä mitään. Kiitoksia Tonille, kiitoksia kuuntelijoille, kiitoksia kaikille. Nähdään ensi jakson parissa. Hyvä KD, moro.